mikä ihmisiä ärsyttää hirveästi, on, että tämmöiset maailmanparantamista harrastavat ihmiset on olevinaan parempia kuin muut ihmiset. Mm-hmm. Ja se on niin kuin semmoinen, mikä oikeasti ärsyttää monia ja joka saakin ärsyttää, jonka kuuluukin ärsyttää. Jos haluaa muuttaa asioita maailmassa, niin pahin virhe, minkä voi tehdä, on semmoinen suuri ylimielisyys. Ajattelee itseään parempana kuin muita ihmisiä. Se on katastrofaalinen virhe ja se on semmoinen tauti, josta pitää yrittää päästä mahdollisimman nopeasti eroon, jos haluaa saada muutoksia joihinkin asioihin aikaan. Kirjan nimi on Maailmanparantajan muistelmat, niin maailmanparantaja on semmoinen termi, että se osaltaan 50% ihmisiä herättää ärsyyntymistä ja 50% se on sellainen tavallaan erittäin kunnianhimoinen ja sellainen tavoiteltava tilanne, että haluan olla maailmanparantaja. Niin mitä maailmanparantaja niin kuin titteli sulle tarkoittaa? Mitä maailman parantaminen on? Voisi ensinnäkin sanoa, että sen kirjan nimi ei niin kuin alun perin pitänyt olla maailmanparantajan muistelmat, että se kirja, mitä mä rupesin kirjoittamaan ja jonka mä tarjosin Innolle, oli nimeltään Kaaoksen laidalla pienessä maailmassa. Ja siinä niin kuin alaotsikkona oli tarinoita suomalaisen kansalaisyhteiskunnan ensimmäiseltä tai suurelta kulta-ajalta tai jotain tällaista. Mutta Innon markkinointi, ihmiset halusivat, että se olisi niin kuin enemmän tämmöinen muistelmateos. Eli mä muokkasin sitä pikkasen muistelmateoksen suuntaan ja sitä kautta sen nimeksi tuli sitten myös maailmanparantajan muistelma, mutta sehän ei ole tosiaan niin kuin varsinainen muistelmateos, että vaikka se on yhden ihmisen näkökulmasta kerrottu, tai yhden ihmisen näkökulmasta kerrottuja tarinoita, mutta ne on kuitenkin tarinoita niin kuin tämmöisistä suomalaisten kansanliikkeiden ja kansalaisjärjestöjen suurista voitoista ja yhteisistä saavutuksista. Mutta mulla on kyllä ollut niin kuin itse asiassa niin kuin aika nuoresta lähtien niin kuin tämmöinen tietty niin kuin hyvin vahva palo tai draivi yrittää muuttaa maailmaa paremmaksi tai korjata semmoisia asioita, joita mä oon pitänyt erityisen epäoikeudenmukaisina tai kamalina. Mä oon niin kuin halunnut aina puuttua niihin ja tehdä niille jotakin. Mä en tiedä, mistä se alun perin tulee. Mutta sen tyyppistä asennetta ja sitä, että aktiivisesti puuttuu havaitsemiinsa epäkohtiin, niin sitä usein kutsutaan maailman parantamiseksi. Niin kuin sanoitte, niin osa ihmisistä suhtautuu siihen pikkasen skeptisesti ja epäilevästi ja halveeraavastikin. Ja osa sitten taas pitää sitä niin kuin tärkeänä ja hyvänä asiana. Siinä on yksi miksi se ärsyttää, on siihen ne konnotaatiot on semmoisia, joihin kai sun henkilökuva on kovin hyvin istu. Mutta on, että se tavallaan karrikoitu ihminen tai persona, joka tähän maailman parantaa kuvaan istuu, niin on semmoinen, että joka ei omassa elämässään ole onnistunut tekemään yhtään mitään ja jolla on suuri tarve jollekin moraaliposeeraukselle, mutta ei tavallaan suhun liity millään tavalla. Ja toinen semmoinen niin kuin stereotypia, joka itse asiassa niin kuin aika usein, jossa on jotain tekemistä todellisuudenkin kanssa, mikä ihmisiä ärsyttää hirveästi, on, että tämmöiset maailmanparantamista harrastavat ihmiset on olevinaan parempia kuin muut ihmiset. Mm-hmm. Ja se on niin kuin semmoinen, mikä oikeasti ärsyttää monia ja joka saakin ärsyttää, jonka kuuluukin ärsyttää. Jos haluaa muuttaa asioita maailmassa, niin pahin virhe, minkä voi tehdä, on semmoinen suuri ylimielisyys. Ja että ajattelee itseään parempana kuin muita ihmisiä. Se on katastrofaalinen virhe ja se on semmoinen tauti, josta pitää yrittää päästä mahdollisimman nopeasti eroon, jos haluaa saada muutoksia joihinkin asioihin aikaan. Kehitysavussa on kuullut paljon semmoisia kritiikkejä, että
ne epäonnistumiset on johtunut juuri siitä ylimielisyydestä, että ollaan ajateltu, että nyt tullaan ylhäältä alas. Vähän niin kuin myöskin vaikka IMF on pitkälti tehnyt näiden valtionvelkojen myöntämisessä kehitysmaille. Niin mitä mieltä sä oot tuosta väitteestä? No jos niin kuin yrittää tämmöisiä kehitysyhteistyöprojekteja tehdä ylimielisellä asenteella, niin epäonnistuminen on lähes varma, mutta epäonnistuminen on muutenkin kehitysyhteistyöprojekteissa ollut hyvin todennäköistä, vaikka niin kuin arvot ja asenteet ja lähestymistapa olisi kohdallaan, koska se on yksi niin kuin kaikkein vaikeimpia kuviteltavissa olevia niin kuin inhimillisen toiminnan muotoja, varsinkin aikaisemmin kun eurooppalainen tai länsimainen kulttuuri ja niin kuin muiden maanosien kulttuurit oli vielä paljon etäämpänä toisistaan ja kun nämä varallisuuserot oli valtavan suuria. Se, että yritetään niin kuin täysin toisesta kulttuurista käsin saada jotain hyödyllistä aikaan niin kuin toisessa maanosassa ja joudutaan vielä toimimaan käsittämättömän suurien varallisuuseroihin ja tuloeroihin liittyvien kuilujen yli, niin se teki siitä toiminnasta aika vaikeaa ja mun mielestä ei ole mikään ihme, että niin suuri osa kaikista projekteista on epäonnistunut täydellisesti tai epäonnistunut osittain, koska se asetelma vaan on ollut niin monimutkainen, että on kestänyt aikansa ennen kuin mitkään organisaatiot on oppinut ja löytänyt ne keinot, millä niin kuin asioita voidaan saada aikaa, mutta sitten ne onnistuneet hankkeet ja onnistuneet ohjelmat on tuottanut tuloksia, jotka on lähtenyt leviämään myös spontaanisti itsenäisesti ja on saanut itse asiassa aikaan tavattoman suuria tuloksia. Että kyllähän kehitysyhteistyöllä, pohjoisen ja etelän välisellä yhteistyöllä on ollut suuri merkitys siinä, että globaalin etelän eli Afrikan, Latinalaisen Amerikan ja Aasian ihmisten keskimääräinen eliniän odote on suurin piirtein kaksinkertaistunut noin puolessa vuosisadassa. Ei ole kovin kauaa siitä, kun ihmiset globaalissa etelässä eli vaan puolet siitä elämästä, mitä me pidettiin täällä rikkaassa pohjoisessa itsestään selvänä. Ja nyt se on muuttunut dramaattisella tavalla. Kiinahan on mennyt eliniän odotteessa Yhdysvalloista ohi. Vietnam on ottanut Yhdysvallat kiinni, on menossa ohi. Bangladesh on lähes samoissa. Kun Intia itsenäistyi, niin ihmiset eli keskimäärin alle 40 vuotta ja nyt se on vähän yli 70 vuotta. Saharan eteläpuolinen Afrikka on se osa maapalloa, jossa suuri osa ihmisistä kuolee vielä niin kuin hirveän paljon nuorempana kuin mitä niiden kuuluisi kuolla. Mutta muuten niin kuin tämän tyyppisissä asioissa, vaikka maailmassa tapahtuu niin kuin koko ajan ikäviä asioita tai tulee niin kuin tavallaan uusia tämmöisiä ongelmia ja kriisejä kaatuu päälle, niin on myös paljon semmoisia asioita, missä me ollaan viimeisten vuosikymmenien aikana päästy eteenpäin niin kuin itse asiassa erittäin merkittävälläkin tavalla. Mitä ajatuksia sulla on? Puhutaan usein kehitysyhteistyöstä ja yleisemminkin niin kuin siitä, että jossain maassa on vaikka ongelmia, voi olla vaikka siihen valtion johtoon liittyviä ongelmia ja sen jälkeen tavallaan lähdetään ulkopuolelta joko tukemaan humanitaarisesti tai tekemään erilaisia interventioita. Esimerkiksi tällä hetkellähän Haitissa se maata lähinnä johtaa erilaiset rikollisjengit ja se hallitus on täysin toimintakyvytön ja siellä on niin huono kokemus siitä, että isot länsimaiset maat tulee tavallaan päättämään asioista, että saa taitaa olla Kenia,
jonka olisi tarkoituksena johtaa tämmöistä interventio-operaatiota, jossa saadaan aikaan. Mutta niin ehkä laajemmin, minkälaisia ajatuksia sulla on tuommoisesta toiminnasta ja yksityiskohtaisemmin, niin miten hyvin tällainen ulkopuolelta asetettu rauha tai ulkopuolelta rakennettu valtio voi koskaan toimia, koska me ollaan nähty tämmöisestä valtion rakentamisesta aika huonoja epäonnistumisia, etenkin Yhdysvalloilta nyt 2000-luvun aikana. Joo, tämä on monimutkainen kysymys ja mä en tiedä, mitä esimerkiksi Haitissa pitäisi tehdä. Haiti on tavattoman surullinen tarina, koska sehän siis 1800-luvullahan Haiti oli tämmöinen niin kuin suurelle osalle maailmaa tämmöinen niin kuin vapauden soihtu, koska siellä syntyi ensimmäinen tämmöinen afrikkalaisten orjien suuri kapina ja Haiti voitti peräperää niin kuin kaikki isot eurooppalaiset siirtomaaimperiumit sodassa, ensin Espanjan, sitten Britannian ja sitten Napoleonin Ranskan. Ja niin kuin Haiti itse asiassa auttoi käynnistämään Etelä-Amerikan maiden vapaustaistelut Haitin antaman sotilasavun ja muun tämmöisen seurauksena, niin kuin Simon Bolivar ja José San Martin aloitti semmoiset taistelut, joiden seurauksena Etelä-Amerikan maat vapautui Espanjan siirtomaan imperiumin vallan alta. Mutta länsimaat ei tietenkään koskaan antanut tätä Haitille anteeksi, niin se pisti sen kauppasaartoon, jonka seurauksena se on ollut yksi maailman köyhimpiä ja surkeimpia maita. Ja sitten tästä tosiaan näistä rikollisjärjestöistä, jotka on ottanut sen käytännössä haltuunsa ja joiden valta on käsittämätön ja joiden jäsenmäärät on käsittämättömiä, niin niistä on tullut uusi ongelma ja tätä on jatkunut niin pitkään, että kulttuurit on kasvanut niin vahvoiksi, että niin kuin ei varmaan ole olemassa mitään semmoisia kauhean nopeita reittejä, millä Haitin tilanne voisi muuttua ratkaisevasti nykyistä paremmaksi pitkällä aikavälillä kyllä, mutta onhan se aika surkea, kun se tilanne lyhyellä aikavälillä tarkasteltuna. Mutta yleisemmin, jos puhutaan niin kuin ulkopuolelta tehtävistä sotilaallistakin interventioista ja sitä, mitä niillä voi tehdä, niin länsimaiden tekemät interventiot, erityisesti Yhdysvaltojen tekemät interventiothan on kääntynyt pääsääntöisesti itseään vastaan. Kaikkein niin kuin tunnetuin tapaus on tietysti Vietnamin tavattoman monimutkainen sota, tai oikeastaan Vietnamin sodat. Pitäisi puhua niin kuin 5 tai 6 hyvin erilaisella dynamiikalla käydystä sodasta, joissa sanoisin, että Pohjois-Vietnam ei todennäköisesti olisi koskaan pystynyt vallottamaan Etelä-Vietnamia ilman Yhdysvaltojen Etelä-Vietnamille antamaa sotilaallista tukea. 8,8 miljoonaa yhdysvaltalaista miestä kävi sotimassa Vietnamissa, kun lasketaan laivasto ja ilmavoimat ja maavoimat mukaan, mutta sen seurauksena oli se, että Yhdysvallat rupesi käyttäytymään niin kuin Etelä-Vietnam olisi sen siirtomaan ja vaihtamaan presidenttiä mielensä mukaan aina, kun se ei ollut enää tyytyväinen edelliseen presidenttiin, niin Etelä-Vietnamin johto menetti täydellisesti kasvonsa oman kansansa silmissä. Ja sitten toisessa maailmansodassa kaikki osapuolet yhteensä käytti 5 miljoonaa tonnia granaatteja, pommeja ja ammuksia. Yhdysvallat käytti Vietnamin sodassa 13,5 miljoonaa tonnia granaatteja, pommeja ja muita ammuksia. Ja niistä lähes 2/3 Etelä-Vietnamin alueella, eli sen maan alueella, jota USA tuli niin kuin puolustamaan Vietcongissa ja myöhemmin Pohjois-Vietnamin armeijaa vastaan.
Ja USA ei käyttänyt napalmia missään muualla kuin Etelä-Vietnamissa. Yhdysvallat ei koskaan käyttänyt napalmia Pohjois-Vietnamia vastaan, niin mikä oli se tavallaan se vihollisvaltio. Jos mä oikeasti olisin huolissani siitä, että Venäjä saattaa hyökätä jonain päivänä Suomeen, niin mä olisin kauhuissani siitä, että me ollaan nykyään Naton jäseniä, että USA voisi tulla auttamaan meitä, koska niin se on sotilaallinen hyökkäys on kamala asia, se on hirveä asia jonkun maan kannalta, mutta se ei ole pahin asia, mikä jollekin maalle voi tapahtua. Pahin asia, mikä jollekin maalle voi tapahtua, on se, että siihen kohdistuu sotilaallinen hyökkäys ja Yhdysvaltain armeija tulee sen apuun. Mutta siis niin kuin Yhdysvaltojen sotilaallinen interventio Bosnian sodassa niin kuin lopetti sen sodan ja säästi kymmeniä tuhansia, ehkä satoja tuhansia ihmisenkin. Ja Yhdysvaltojen sotilaallinen interventio Somaliassa todennäköisesti niin kuin pienensi yhden nälänhädän aiheuttavien uhrien määrää merkittävästi. Ja sitten globaalin etelänmaat niin kuin viime vuosisadan jälkimmäisellä puoliskolla teki 3 erittäin onnistunutta ja hyvin toimivaa sotilaallista interventiota. Se, että Indira Gandhi lähetti Intian armeijan silloiseen Itä-Pakistaniin eli Bangladeshiin pysäyttämään niin kuin siellä tapahtuvan massiivisen siviilien murhaamisen, jossa puhuttiin ehkä mahdollisesti 2 tai 3 miljoonasta tapetusta ihmisestä. Se esti paljon isomman verilöylyn. Se, että Tansania syöksi Idi Aminin vallasta, pelasti satoja tuhansia ihmishenkiä ja se, että Vietnam heitti Pol Potin tai kaatoi Pol Potin hallinnon, saattoi myös pelastaa miljoonia ihmishenkiä. Eli se kokemus viime vuosilta on, että länsimaiden armeijoiden tekemät sotilaalliset interventiot pääsääntöisesti on kääntynyt itseään vastaan globaalissa etelässä sen takia, että länsimailla, myös Yhdysvalloilla, on tämä siirtomaavallan taakka ja että niihin kohdistuu sitä kautta suurta vihamielisyyttä niin kuin myös ennakkoluuloja, jotka on liioiteltuja ja että naapurimaiden Afrikassa, Aasiassa on ollut helpompi tehdä onnistuneita interventioita tilanteissa, jossa sellainen on ollut hyvin perusteltua ja tarpeellista, kuten esimerkiksi Pol Potin hallinnon kaataminen tai Idi Aminin hallinnon kaataminen oli, tai sen Bangladesin sisällissodan, vapaussodan niin kuin nopeutettu ratkaiseminen oli. Ruandassa olisi pitänyt tehdä jotakin vastaavaa sitä, jos se ei olisi vaatinut edes suurta sotilaallista interventiota, se Ruandan kansanmurha olisi pitänyt estää. Hegel käyttää Haitin tilanteesta tai Haitin tilannetta esimerkkinä siitä, miten pitkällä aikavälillä historiassa niin se kääntyy oikeudenmukaisemmaksi. Uskot sä siihen? Varmaan pitkällä aikavälillä. Nyt masentavan pitkään Haiti on ollut tosi köyhä maa, mutta kyllä mä luulen, että se pitkällä aikavälillä muuttuu. Sitä Haitin historiaa ei saisi unohtaa. Ja niin kuin länsimainen pitäisi ehkä niin kuin muistaa myös oma roolinsa sen tilanteen kehittymisessä. Ja että se on, että Haiti on niin hirveän köyhä sen takia, että se on suljettu kansainvälisen yhteisön ulkopuolelle hirveän pitkäksi ajaksi niin kuin vääristä syistä, koska kyllä orilla on oikeus niin kuin sanoa, että me ei haluta olla orjia, vaan halutaan olla vapaita ihmisiä niin kuin kaikki muutkin. Se ei ollut semmoinen synti, mistä olisi ollut oikein rankasta Haitia hirveän pitkän aikaa. Ja siinä oli muutama hieno hetki, ainakin siinä historiassa, mitä Hegel siitä kirjoitti. Mä en
vaikea sanoa, kun ei siellä ollut, mutta ranskalaisten hyökätessä niin oli tämmöinen instanssi, jossa nämä orjasotilaat alkoi laulaa, olisiko ollut Ranskan kansallislaulua, ja ne sotilaat liikuttu siitä niin paljon, että ne ei hyökännyt, ne veti sen hyökkäyksen takaisin. Tämä on mahtava tarina. Mä en ole kuullut tätä, mä en tiennyt tätä. Mä haluaisin... Hegel piti sitä esimerkkinä siitä, miten kansat voi yhdistyä sitten tämmöisen synteesin. Muistatko se, minkä nimisessä kirjassa tämä on kerrottu? Se on kirjoitettu, Hegel on julkaissut kirjan Haitin vallankumouksesta. Mun pitää lukea toi. Kiitos vinkistä. Linkata se sulle ja jakson kuvaukseen myös. Arni muistaa sen. Joo. Niin teillä on tästä jakso, mun täytyy... Ei, kun meillä on, laitetaan jakson kuvaukseen vaan linkki. Aivan. Löytää tuon aivan. Kirjan. Toinen kysymys, me ollaan paljon puhuttu ja seurattu bisnesmaailmaa. Ja yksi aika mielenkiintoinen, kun ihmiset puhuu nykyään kaikista aamurutiineista muista, niin on ollut tämä, joka musta vaikuttaa tosi todenmukaiselta. Joka on se, että ei kannata seurata sitä, mitä miljardöörit sanoo, että miten sun kannattaa viettää sun aika, koska, tai miten päästä sinne, missä ne on, koska ne on liian paljon edellä. Eli niiden ohjeet on, että tee just sen verran, kun susta tuntuu, ja niin keskity, että sulla on mukavaa ja syö hyvin ja nuku hyvin, kun ne on itse kärsinyt 20 vuotta siihen, että ne on päässyt siihen paikkaan. Et paljon parempi mentori on semmoinen, joka on vaan pari askelta sua edellä. Ja toi kuulostaa aika paljon argumentilta tämän myöskin niin kuin kehitysyhteistyöprojektien niin kuin toimimattomuudelle tai sille, mitä niitä voisi kehittää, joka olisi se, että olisi maa, joka on pari steppiä edellä, eikä niin, että ne on niin paljon edellä, että ne ei enää muista, millaista se oli olla siinä tilanteessa. Toi on ihan hirveän tärkeä pointti, koska iso osa niin kuin kehitysyhteistyöohjelmiin liittyviä ongelmia on liittynyt vuosikymmenien varrella myös siihen, että etelään, me ollaan viety tältä etelään niin kuin liian kalliita ratkaisuja, liian hienoa teknologiaa. Ja, tai tilanteessa, missä niin kuin vielä 80-luvullakin monien Afrikan maiden valtiolliset terveydenhuoltojärjestelmät käytti noin dollarin yhtä asukasta kohti, maan asukasta kohti vuodessa. Niin Afrikkaan rakennettiin kehitysyhteistyövaroin isoja keskussairaaloita, joihin tuotiin kaikki samanlaiset laitteet kuin mitä meillä on keskussairaaloissa. Ja ei siinä ollut mitään järkeä, koska ei Afrikan mailla siinä vaiheessa ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia ylläpitää niin hienoa terveydenhuoltojärjestelmää tai useimmilla Aasian maillakaan. Ja vaikka ne olisi yrittänyt sitä, niin niistä olisi kuitenkin tullut semmoisia hylkyjä. Esimerkiksi Tansaniassa Mwanzassa on semmoinen valtava korkealla kukkulalla sijaitseva keskussairaala, joka 80-luvun lopulla oli jo ihan tämmöinen tyhjä hylky, joka ei ollut, jos ei ollut sähköä eikä vettä eikä mitään, ja kaikki laitteet oli lakannut toimimasta jo aikoja sitten. Eli siitä ei ollut mitään järkeä siinä yrityksessä siinä vaiheessa. Ja niin kuin suurin tragedia oli itse asiassa se, että monissa tapauksissa niitä yritettiin pitää kolmannen maailman maiden rahoilla pystyssä ja jatkaa sitä toimintaa, jolloin ne nieli valtavia määriä myös kolmannen maailman maiden valtioiden ja ihmisten omia rahoja niin kuin aivan liian kalliisiin ratkaisuihin. Ne oli silloin poissa semmoisista niin kuin ohjelmista ja ratkaisuista, jotka olisi ollut toistettavissa koko maan mittakaavassa niin, että niillä olisi koko kansalle pystytty tarjoamaan tietynlainen terveydenhuolto. Mutta tässä sitten päästiin eteenpäin, niin kuin Maailman terveysjärjestö ja UNICEF ja muut niin kuin rupesi korostamaan tämmöistä perusterveydenhuoltomallia, täytyy lähteä liikkeelle siitä, mikä on realistista semmoisesta esimerkiksi terveydenhuollon tasosta, joka on mahdollista turvata koko väestölle realistisesti käytettävissä olevien
voimavarojen turvin, kun lasketaan yhteen ihmisten omat satsaukset, valtion satsaus ja sitten se, mitä saadaan kehitysyhteistyöstä. Ja tämä niin kuin oli hirveän suuri edistysaskel ja nyt ollaan sitten taas semmoisessa tilanteessa, että niin kuin monilla, useimmilla kolmannen maailman mailla alkaa olla varaa jo samanlaiseen tai lähes samanlaiseen terveydenhuoltoon kuin meillä. Osittain sen takia, että ne pystyy tuottamaan yhä suuremman osan kaikesta tarvittavasta välineistöstä itse. Itse asiassa niin kuin Intiassa, Puunassa, Maharashtran osavaltiossa sijaitseva Serum Institute India, yksi intialainen rokotetehdas, on suuren osan aikaa viime vuosikymmeninä tuottanut yli puolet kaikista maapallon rokoteannoksista. Eli se lääkkeiden ja rokotteidenkin tuotanto on siirtynyt etelään, mutta niin kuin laajemminkin me ollaan hirveän pitkään oltu jo semmoisessa tilanteessa, että hyvin tai semmoiset ratkaisut niin kuin oikeastaan kaikilla sektoreilla hyvin köyhissä maissa on tullut jo joistakin muista suhteellisen köyhistä globaalin etelän maista. Eli täsmälleen niin kuin sanoitte, ne parhaat ratkaisut niin kuin oikeastaan alalla esimerkiksi Afrikan maiden ongelmiin, niin ne on intialaista teknologiaa, kiinalaista teknologiaa, ei eurooppalaista tai yhdysvaltalaista, ei japanilaista eikä eteläkorealaista. Me ollaan niin kuin, me tehdään asioita edelleen liian kalliisti. Toi on ehkä myöskin siitä tavallaan, ei pelkästään siitä apua vastaanottavan tahon näkökulmasta, vaan rohkaisevaa myöskin sen toisen apua antavan tahon näkökulmasta. Esimerkiksi toi ajatus siitä, että usein paras opas tai usein paras ihminen kertomaan uusille ihmisille jostain aiheesta on semmoinen, joka on just alkanut vasta opiskelemaan sitä, niin on myöskin rohkaisevaa kaikille sellaisille ihmisille, jotka haluaisi vaikka tutkia jotain asiaa, kirjoittaa siitä kirjan tai alkaa julkaisemaan jotain nettiblogia, kuten sitten myöskin ihan omiaan ajamaan kunnianhimoa tämmöisille vaikka just kolmannen maailman tai kehittyville valtioille, jotka näkee, että ne olisivat kuitenkin tarpeeksi paljon edellä, että ne voisivat auttaa tai vierestä valtiota niiden ongelmissaan. Joo, ja yksi niin kuin mun mielestä kaikkien kiinnostavimpia esimerkkejä tällä hetkellä on se, että Intiasta on tullut viimeisen 10-15 vuoden aikana niin kuin valtava määrä pikkasen uuden tyyppistä aurinkoenergiateknologiaa, uuden tyyppisiä aurinkoenergian sovellutuksia, jotka on, tai meillä on, tai suurin osa kaikista aurinkoenergiateknologian sovellutuksista on tähdätty niin kuin tämmöiselle globaalille ylä- ja keskiluokalle. Mutta ja silläkin on ollut oma merkityksensä, mutta ne on ollut kustannustasoltaan niin kuin järjettömän korkealla verrattuna tämän maailman köyhemmän noin 1-50% näkökulmasta, kun meillä kuitenkin on miljardi tai 1,5 miljardia semmoista ihmistä edelleen, joiden se todellinen päiväansio per perheenjäsen on 36 senttiä päivässä, kun jätetään pois tämä laskennallinen ostovoimapariteettikorjaus. Ja intialaiset on kehittänyt niin kuin häkellyttävän kokoelman semmoisia uusia aurinkoenergian sovellutuksia, jotka on mahdollisia myös maailman köyhimpien ihmisten näkökulmasta. Ja tämän tekniikan leviämisellä pitkin maailmaa tulee mun nähdäkseni olemaan hyvin suuri merkitys sekä köyhyyden poistamisessa että ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa, koska se mahdollistaa sen, että nämä pikkuhiljaa kuitenkin elintasoaan kasvattavat ihmiskunnan muutamat miljardit köyhemmät jäsenet pystyy ehkä hyppäämään suoraan tämmöiseen ekologisempaan teknologiaan. Ja sitten siinä on myös se, että nämä uudet intialaiset teknologiat, nämä on sitten
sitten taas meidän näkökulmasta ihan järjettömän edullisia. Et niistä tulee hetken päästä, mä veikkaan, että aika suosittuja täällä. Tai kun intialaiset keittelee tämmöisiä lämpöparisto-aurinkokeittimiä, jossa on ideana se, että pistetään niin kuin tämmöinen lämpövarasto, jossa on hiekkaa, sopivia suoloja ja grafittia, pistetään se niin kuin parabolisen heijastimen päälle lämpenemään, kuumenemaan päivällä. Ja sitten siirretään se illalla sisälle, ja kun halutaan keittää ruokaa illalla tai aamulla, niin otetaan sitä kansi pois ja pistetään keittoastia sen 300 asteeseen lämmenneen niin kuin hiekkasuolaseoksen päälle. Ja niin kuin tavoitteena on, että tällaisia pystyttäisiin tekemään 20 eurolla tämmöisiä paketteja, joiden kautta sitten köyhät perheet saisi niin kuin 20 vuotta eteenpäin koko keittoenergiansa ilmaiseksi. Niin ne voisi olla aika kova juttu suomalaisilla kesämökeillä ja miksei niin kuin omakotitaloissakin. Tuli mieleen noista niin kuin lennäntymistä kalliista ratkaisuista. Mä tein lukiosesitelmän tällaisesta intialaisesta, yhdestä Intian isoimmista niin kuin järjestöistä, joka tekee, tai niin kuin NGO, Non-Governmental Organization, niin kuin BRAC, joka oli, niillä oli ollut tällainen projekti. Onko bangladesilainen. Se oli Bangladesh Rural Advancement. Joo. Kyllä. Hyvin tuttu järjestö. Joo. Erittäin merkittävä järjestö. Kyllä. Taitaa olla yksi maailman isoimmista jopa. Se sai niin kuin jopa miljardin luokassa liikevaihto. Joo, ja tehnyt Prakin kaikkein isoin yksittäinen projekti tai kampanja on se, että se opetti 13 miljoonassa bangladesilaisessa kotitaloudessa vähintään yhden naisen käyttämään tämmöistä suola- ja sokeriliuokseen perustuvaa ripulitautien uudelleen nesteytyshoitoa niin, että ripulitauteja Bangladesissa ei tarvitse, hoidetaan hyvin harvoin äärimmäisissä tapauksissa vaan antibiooteilla. Ja siitä on meille kaikille ja meidän lapsille, lapsenlapsille myös täällä globaalissa pohjoisessa niin kuin suuri ilo, koska se on ollut niin kuin merkittävimpiä maailmassa tapahtuneita asioita, joilla yritetään estää antibioottiresistenssin kehittymistä tai tämmöisten niin kuin kaikille tunnetulle antibiooteille vastuuskykyisten bakteerikantojen kehittymistä niin, että myös tulevilla sukupolvilla olisi antibiootteja. Just näin. Ja eli, sen lisäksi. Eli Brakon, jep, just näin. Brakon ja mä olin tuomassa ton esimerkin myös. Ai sama, okei. Okay. Koska se oli just, ja sen lisäksi se tripuli on myöskin tosi tappava, yksi näistä harvoista niin kuin, aika kevyistä bakteereista, joka kuitenkin voi tosi helposti tappaa ihmisen siihen nestehukkaan. Toinen esimerkki sitten tällaisesta tosi halvasta ratkaisusta, joka ehkä myöskin avaa joka oli, ne oli tehnyt Philipsin kanssa Rohingya muslimien tämmöisellä, Bangladesissa on miljoonia näillä muutamilla alueilla pakolaisina. Ja ne oli Philipsin kanssa vaan kehittänyt tämmöisen aika yksinkertaisen tosi halvan aurinkokennovalon. Ja ehkä meidän on vaikea sitä ymmärtää, koska meillä täällä tulee valoa vaan painamalla katkaisijasta, mutta se, että jos ei ole valoa, niin se rajoittaa sut siihen, että sä voit tehdä yhtään mitään vaan silloin, kun sitä on. Niin yhtäkkiä sit, kun on valo, niin se muuttaa sun koko elämän. Niin, se kyllä, se mahdollistaa hirveän monien asioiden tekemisen sen jälkeen, kun aurinko on laskenut, koska tropiikissa se tulee niin kuin, just näin, tavallaan niin kuin veitsellä leikaten se yö ja se on tosi pimeä, jos ollaan maaseudulla tai slumissa, missä ei ole sitten paljon valaistusta ulkona, niin se on dramaattinen se ero. Ja lasten koulunkäynti esimerkiksi pysähtyy siihen. Ja se on ollut iso ongelma, koska niin kuin varsinkin maaseudulla on aika paljon kaikkia niin kuin töitä, mitä pitää tehdä valaistalossa ja niin kuin usein lapsetkin osallistuu niin, niin kauan kuin jotain näkee ja sitten jos niille ei jää yhtään aikaa niin kuin tehdä koulutehtäviä tai lukea mitään sen auringonlaskun jälkeen, niin se
koulumenestys voi jäädä aika heikoksi ja monet putoo sitten niin kuin kärryiltä ja on yhä vähemmän motivoituneita jatkossa. Ja tuommoiset niin kuin halvat ratkaisut, jotka mahdollistaa sen, että on jonkin verran valoa olemassa sen auringonlaskun jälkeenkin muutamia tunteja, niin ne on ollut erittäin tärkeitä. Yksi iso niin kuin näihin liittyvä innovaatio on itse asiassa syntynyt Suomessa. Se ei ole suomalainen keksintö, mutta liittovaltion pitkäaikainen johtava aurinkoenergianeuvonantaja professori Santipada Konsaudhuri oli vuonna 2016 käymässä Suomessa. Ja hän näki Lappeenrannan yliopiston katolla tämmöisen Keraplast tai Kerplast, niin kuin suomalaisen firman tekemän tämmöisen ison muovisen kattoikkunan. Ja innostui siitä ihan hirveästi. Mä en tajunnut yhtään, että minkä takia se oli niin innostunut siitä, mutta se sai siellä Lappeenrannan yliopiston katolla idean tämmöisestä mikrokattoikkunasta, jossa on tämmöinen pieni muovinen kupu ja sen alla prisma, joka jakaa sen valon niin, että tämmöisessä niin kuin päivälläkin pimeässä slummi- tai asumuksessa tai niin kuin köyhien ihmisten talossa maaseudulla niin kuin saadaan päivällä auringon ja sen prisman ja sen pienen muovikuvun kautta niin kuin valaistus. Ja sitten se liitti siihen vielä ihan pikkuset, karkeasti kämmenen kokoiset aurinkopaneelit ja pienen LED-valon. Ja siitä tuli tämmöinen niin sanottu mikrokattoikkuna, jossa niin kuin, joka on niin kuin massavalmisteisena. Mä en muista, se valmistuskustannus on jossakin 10 ja 20 euron välillä, ja se on nyt 4 Intian ministeriön yhteinen ohjelma. Uusiutuvan energiaministeriö, tiede- ja teknologiaministeriö, maaseutukehityksen ministeriö ja kaupunkikehityksen ministeriö. Sitä on tarkoitus niin kuin asentaa 10 miljooniin taloihin. Mutta se on hyvin merkittävä asia, se valaistus. Ja yksittäisessä myös tuohon innovaatioon, minkä mainitsit, nämä molemmat auttaa myös toisen niin kuin yllättävän merkittävän ongelman ratkaisussa, koska globaalissa etelässä noin 150 000 ihmistä vuodessa kuolee käärmeen puremiin ja muutama 100 000 invalidisoituu vakavasti, menettää jalkansa tai jää muuten niin kuin aika huonoon kuntoon käärmeen puremien takia, ja niistä suurin osa tapahtuu maaseudulla tilanteissa, missä mennään käymään vessassa tai pissalla yöllä tilanteessa, missä ei ole valoa, että niitä käärmeitä ei näe. Päivällä käärmeet pääsääntöisesti näkee niitä, ei ne ole mikään ongelma. Ja ne on myös aktiivisempia päivällä, että pääsee helpommin karkuun, vaikka ihminen ei kattoisi jalkoihinsa. Mutta yöllä tapahtuu edelleen pelottavan, kammottavan paljon semmoisia tapauksia, joissa ihminen tallaa käärmeen päälle ja vakaviin seurauksiin. Tässä vaiheessa me voitaisiin jatkaa kohta tästä ja mennä vielä enemmän suomalaisen kansalaisyhteiskunnan historiaa ja sen vaikutuksia maailmalla, mutta ennen sitä voisi antaa sulle pieni lahja. Hmm. Eli mä voin antaa, sä voit pitää tässä puheen. Sinulle, tämä on meidän yksi meidän ohjelmamme sponsoreista, nimeltä Havu Watches. Ne on oululainen pieni perheyritys, joka ajateltiin, että on tähän teemaan ihan sopiva valmistaa kelloja vastuullisesta lähtökohdista, eli puusta. Ja siinä on sulle... Onko tämä oikeasti puuta? Se on ihan oikeasti. Joo, suomalaista puuta taitaa olla. Vau. Kyllä, tuo on havuharju. Se on vähän tiukas siellä, mutta se on taitaa olla suomalaista koivua, olisiko jopa, ei ehkä. Jotain suomalaista puuta koivun kuitenkin. Koivun näköistä. Taitaa olla koivua. No niin. Mä veikkaan, että tämä on koivua. Se on, sitten kun sen saa sieltä ulos, niin se on oikein vaikuttava, ja rannekekki on puuta. Ja näitä yksi meidän ohjelman sponsoreista tukee tällaista omaehtoista suomalaista journalismia ja valmistaa erilaisten kellojen lisäksi myös koruja ja rusetteja puusta, mikä on tosi hauska sellainen yhtenäinen teema. Joo, tämä kyllä sopii tähän teemaan
mistä meidän pitäisi ruveta valmistamaan puusta hyvin paljon erilaisia asioita, koska meillä on noin kolmannes kaikista ihmisen hiilipäästöistä tulee semmoisista lähteistä, joita oikeastaan ei ole mahdollista eliminoida millään muulla kuin sillä, että me aletaan tehdä puusta ja biomassasta monia semmoisia asioita, mitä me nyt tehdään öljystä tai muista fossiilista polttoaineista tai metalleista tai betonista. Eli tämmöinen niin sanottu nykyaikainen biotalous on tärkeä asia. Se on monille ympäristön suojelijoille ja monille ympäristöjärjestöille vähän niin kuin kirosana, ja mä ymmärrän hirveän hyvin sen, koska niin kuin totta kai kaikki ympäristöjärjestöt pelkää sitä, että jos ruvetaan tekemään, korvaamaan öljypohjaiset muovit puupohjaisilla muoveilla ja öljypohjaiset vaatekuidut puupohjaisilla vaatekuidulla ja niin kuin asfaltissa käytetty bitumi puun ligniinillä ja betonia ruvetaan korvaamaan erilaisilla vahvistetuilla puupohjaisilla materiaaleilla ja metallejakin ruvetaan korvaamaan puupohjaisilla hiilikuiduilla ja muilla tämmöisillä, niin mehän tarvitaan hirveän paljon enemmän puuta ja biomassaa, ja jos se tuotettaisiin sillä tavalla, että otettaisiin jäljellä olevia metsiä ja ruohomaita ja soita niin kuin tämmöiseen raaka-aineen tehotuotantoon ja tehostettaisiin meidän omien metsien viljelyä vielä entisestään, niin sitä, se toisaalta niin kuin hävittäisi todennäköisesti ison osan maapallon biodiversiteetistä. Me menettäisiin iso osa näiden eliölajeista sen takia, ja myös me mentäisiin niin kuin tämän ilmastonmuutoksen torjunnan suhteen niin kuin ojasta allikkoon, koska soiden ja metsien ja ruohomaiden maaperästä voisi vapautua ilmakehään valtavan suuria määriä hiilidioksidia. Mutta meillä on mahdollisuuksia tuottaa niin kuin tämä tarvittava raaka-aine myös järkevillä tavoilla. Me tietenkään pystytään kaikkea siitä tuottamaan Suomessa, mutta osa siitä me pystytään tuottamaan Suomessa, ja me pystytään jatkossa ehkä tuottamaan vähän enemmän puuta kuin nykyään, koska me ollaan nyt joka tapauksessa sellaisessa tilanteessa, että mä luulen, että sellaista skenaariota ei ole, että me pystyttäisiin pysäyttämään ilmaston lämpeneminen niin nopeasti, että Etelä- ja Keski-Suomen havumetsät ei tuhoudu kaarnakuoriaisten takia. Meillä on niin kuin semmoinen kriisi, iso kriisivaihe tulossa metsien kanssa. Me ei pystytä kasvattamaan vastaavaa määrää pitkäkuituisia havupuuselluja kuin tällä hetkellä tehdään, mutta sen jälkeen, kun me ollaan sopeutettu puustomme siihen pikkasen lämpimämpään ilmastoon ja meidän metsät on sekametsiä tai lehtipuuvaltaisia metsiä, niin sen jälkeen me pystytään kasvattamaan huomattavasti suurempi määrä puuta kuin nykyään. Ja sitten meillä on maapallolla just semmoinen tilanne, että maailmassa poltetaan tällä hetkellä eri arvioiden mukaan 7 miljardista 12 miljardiin tonnia kuiva-aineena laskien erilaista biomassaa pääsääntöisesti ihan turhaan. Siitä vaan noin 3 miljardia tonnia käytetään niin kuin energiaksi, ja muu on semmoista biomassaa, mitä poltetaan pelloille, mikä poltetaan laidunmaiden kunnostamiseksi tai niin kuin kaskiviljelyn yhteydessä. Ja käytännössä se tarkoittaa, että me poltetaan suunnattomia määriä biomassaa ilmansaasteiksi, jotka tappaa miljoonia ihmisiä joka vuosi, ja sitä kannattaisi ennemmin käyttää nykyaikaisen biotalouden raaka-aineena. Ja sitten meillä on erityisesti yksi tilanne, jossa niin kuin nykyaikaisen biotalouden raaka-aineiden tuotanto saattaisi sitten asiassa estää maailman suurimman sademetsäalueen tuhoutumisen. Tutkijat on pitkään sanonut, että
Amazonian sademetsä tuottaa suurimman osan omasta sateestaan niin kuin kahdella tavalla. Eli toisaalta sitä kautta, että se imee valtavia määriä kosteita ilmaa valtameren päältä syvälle sisämaahan. Eli niin kuin Amazoniaa kohti menee tavallaan tämmöinen suuri lentävä joki, joka on vähintään yhtä iso kuin Amazon itse. Ja lisäksi kun puut haiduttaa kosteutta ja sitä haihtuu ilmasta, niin sademetsän puut tuottaa tämmöisiä bioaerosoleja, jotka saa tämän kosteuden tiivistymään melkein saman tien pieniksi vesipisaroiksi. Se vesi tulee 5 tai 6 kertaa alas sateena ennen kuin se on taas joessa ja meressä. Mutta nyt kun Amazonian sademetsistä on noin 20% hakattu ja toinen 20% menettänyt ison osan puustostaan, niin tämä lentävä joki, joka tulee sinne syvälle sisämaan, niin se on alkanut tyrehtyä. Ja jäljellä olevien sademetsien ja koko sen alueen sademäärät on romahtanut niin, että puolet jäljellä olevista sademetsistä on muuttunut hiilinieluista hiilidioksidipäästöjen lähteeksi. Ja tutkijat sanoivat, että ilman niin kuin laajaa uudelleenmetsitysohjelmaa, joka palauttaisi nämä sateet ennalle, niin myös nämä jäljellä olevat Amazonian sademetsät, ne käytännössä kuolee ja muuttuu puolikuiviksi savanneiksi ja vapauttaa ison osan hiilivarastoistaan ilmakehään, ellei osa näistä laidunmaiksi ja rehupelloiksi raivatuista metsistä uudelleen metsitetä, mutta kyse on niin kuin vähintään 100 miljoonan, ehkä 100 miljoonien hehtaarien suuruisesta metsitysoperaatiosta. Semmoisia rahoja ei mitenkään löydy kehitysyhteistyövaroista. Eli ne vaihtoehdot, mistä ne rahat voisi tulla, on tämmöiset niin kuin hiilensidontakorvaukset, mutta ennen kaikkea niin kuin nykyaikaisen biotalouden raaka-aineiden tuotanto, se, että perustetaan sinne Amazoniaa ympäröiville laidunmaille ja rehupeltojen alueelle, jotka on pakko osittain uudelleen metsittää, jos halutaan, että se Amazonian jäljellä oleva sademetsä pelastuu. Perustetaan niille myös suojelumetsien ohella semmoisia metsiä, jotka tuottaa nykyaikaisen biotalouden raaka-aineita ja tuottaa osan niistä raaka-aineista, millä me voidaan korvata suuri osa metalleista ja betonista ja öljypohjaisista vaatekuiduista ja muoveista ja niin poispäin. Eli siis niin kuin toi lahjus sopii oikein hyvin tähän teemaan. Mä itse pidän tämmöistä puupohjaisten uusien materiaalien ja tuotteiden kehittämistä yhtenä kaikkein tärkeimmistä, ehkä tärkeimpänä yksittäisenä keinona, millä voidaan torjua ilmastonmuutosta tai millä se pitää pysäyttää. No okei, sanotaan tärkeimpänä tai toiseksi tärkeimpänä. Ehkä ruokavalion muuttaminen kasvisperäisemmäksi on vielä tärkeimpi asia. Mitä tarkoittaa ruokavalion muuttaminen kasvisperäisemmäksi? Pitääkö ryhtyä täysvegaaniksi, että ei tuha meidän maapalloa? Toihan usein se, puhuttiin alussa siitä tavallaan moraaliposeraamisesta ja ylimielisyydestä, niin toi on usein se käristettynä, miltä tällainen niin kuin ylimielinen NS-maailmanparantaja haluaa sen saada vaikuttamaan. Ei tarvitse ryhtyä täysvegaaniksi, eikä tarvitse niin kuin välttämättä kaikkien edes lopettaa kaikkea lihan syöntiä. Mäkään en ole ihan täysvegaani. Mä en syö lihaa, kalaa enkä kanaa, mutta syön jonkin verran juustoa ja kananmunia. Mäkään en ole ihan puhdas vegaani. Mutta sanotaan niin, että me ei saata, jos me ei voida jatkaa lihan syömistä per capita niin kuin ihan sellaisessa mittakaavassa kuin nykyään. Kun nykyään meillä on niin kuin tullut normiksi, että ihmiset, jotka syö lihaa, niin syö sitä joka päivä. Ja se on ihan uutta maapallolla. Ei semmoista ole ollut aikaisemmin. Tai sanotaan ehkä jotkut hallitsijat ja hyvin varakkaat yhteiskunnan eliitti on voinut tehdä niin. Mut joo, ei kannata katsoa niin kuin elämäntapa vinkkejä. Ei kannata katsoa elämäntapa
vinkkinä. Ja tietysti kivikaudella, silloin kun maapallolla on ollut muutamia miljoonia tai 10 miljoonaa ihmistä, niin silloin tämmöiset metsästäjäkeräilijäyhteisöt on voinut elää pääsääntöisesti liharuoalla. Silloin niin kuin ihmisten ruokavaliosta tosi iso osa on voinut olla lihaa, mutta se on niin kuin vähän pelottavaa muistaa, että vaikka silloin ihmisiä on ollut noin 1000 kertaa vähemmän kuin nyt, niin nämä metsästäjäkeräilijäyhteisöt on silloinkin pystynyt sillä 1000 kertaa nykyistä pienemmällä populaatiolla hävittämään 2/3 tai 3/4 mannerten kaikista suurista eläinlajeista. Sen takia, että ne on syönyt niin lihapitoista ruokaa. Ja nyt kun meitä on tosiaan 8 miljardia ja jatkossa ehkä 10 miljardia, niin me ei voida mitenkään syödä semmoista määrää lihaa per kärsä jatkuvasti ilman, että me ajettaisiin maapallo aika lailla totaaliseen ilmastokaaukseen ja tuottaisiin valtaosa kaikista muista lajeista, jotka tämän planeetan meidän kanssa jakaa, ja saastutettaisiin pohjavedet ja pintavedet perinpohjaisesti ja aiheuttaisiin itsellemme myös suuri joukko muita ongelmia, josta yksi on tämä niin kuin antibioottiresistenssi, joka tästä mainittiinkin, koska 65% kaikista antibiooteista käytetään tällä hetkellä niin kuin eläintehtaissa sen takia, että me pystyttäisiin tuottamaan näin suuria määriä lihaa. Kaikkien ei tarvitse ryhtyä vegaaneiksi eikä edes välttämättä kasvissyöjiksi, mutta pitäisi ruveta noudattamaan niin kuin kohtuutta. Meidän pitäisi kasvattaa se määrä lihaa, mikä kasvatetaan, niin sellaisissa sillä tavalla, että eläimiä kohdeltaisiin paremmin, että ne eläisi vähän paremmissa olosuhteissa, mutta että se tuotanto olisi sitten sen seurauksena väistämättä merkittävästi vähäisempää. Ja tarkoittaa sitä, että liha ei voi olla tulevaisuudessa semmoinen ruoka, mitä ihmiset syö joka päivä ja joka on niin kuin keskeinen osa ruokavaliota. Ja että suurin osa proteiineista tulisi siitä, vaan sen pitäisi olla vähän tämmöinen juhlaruoka tai ylellisyystarvike. Ehkä juhlaruoka tai semmoinen niin kuin kerran viikossa tai 2 kertaa viikossa. Se olisi niin kuin ehkä se, mikä olisi mahdollista ja järkevää. Tietysti kasvava osa ihmisistä varmaan lopettaa lihan syömisen kokonaan. Viimeistään siinä vaiheessa, kun tulee tämmöisiä aitoja keinolihoja ja niiden hinnat laskee ensin pikkasen niin kuin eläimistä leikattua lihaa halvemmaksi ja ehkä vähän ajan päästä 10 kertaa niin kuin tämmöistä aitoa eläimistä tulevaa lihaa halvemmaksi. Mä luulen, että siinä vaiheessa meillä on enää aika vähän semmoisia niin fanaattisia lihansyöjiä, että ne haluaa välttämättä pitää kiinni sitä 10 kertaa kalliimmasta aidosta asiasta, jos se muuten on käytännössä mahdotonta erottaa semmoisesta lihasta, mikä on tuotettu soluviljelmillä. Jep. Pari juttu liittyen tuohon, jos teka on, että ihmisten kannattaa muistaa se, että eläintuotannolla on tietty osa tuossa maatalouden syklissä, jossa nämä materiaalit kiertää. Ja sitä kautta ne on paljon fiksummin käytetty. Eli kun me vaikka tuotetaan viljaa, niin siitä isompi osa on niin kuin tavallaan jätettä, mitä me ihmiset voida syödä, kun sitten me syödään vain niitä siemeniä. Niin toi aikana, vaikka sen ei siis näitä eläimiä tarvitsisi olla yhtään niin paljon, että kuitenkin niin karjatuotanto on vaikka niin iso, että me viljellään sitä varten, että voitaisiin ylläpitää sitä valtavaa systeemiä. Toi on ihan eka. Oletko tuosta samaa mieltä? Siis toi on ollut se kotieläintalouden alkuperäinen idea, että kotieläimille syötetään semmoista ruokaa, mitä ihmiset ei pysty syömään, mutta todellisuus maapallolla on niin kuin tällä hetkellä pikkasen toisenlainen, koska
melkein puolet kaikesta viljasta käytetään eläinten rehuksi. Siis viljasta, mitä ihmiset pystyisivät syömään sellaisena. Suomessahan se osa viljasta, mikä menee eläinten rehuksi, on hirveän paljon enemmän vielä. Varmaan jossakin 80 ja 90 prosentin välillä. Ja sitten jos otetaan huomioon niin kuin öljykasvit ja öljyn siemenet, niin niistähän ylivoimaisesti suurin osa maapallon laajuisesti käytetään eläinten rehuksi. Eli me itse asiassa tuotetaan tällä hetkellä kasvisravintona karkeasti 3 kertaa enemmän ruokaa kuin mitä ihmiskunnan 8 miljardin ihmisen ruokkimiseen menee. Ja se perustuu siihen, että sitä niin hirveän osa menee, suuri osa syötetään eläimille, jotka sitten on tämmöisiä niin kuin käänteisiä proteiinia, kaloritehtaita, jotka ei oikeastaan tuota ruokaa, vaan tuhoaa ruokaa, muuttaa paljon suuremman määrän ravitsevaa ruokaa paljon pienemmäksi määräksi ruokaa ja vielä semmoiseen muotoon, että se on meidän sydämille ja verisuonille ja muille sisäelimille huomattavasti epäterveellisempää kuin se alkuperäinen kasvisruoka olisi ollut. Ainakin niissä määrissä, mitä sitä nyt on. Ainakin niissä määrissä, siis jos niin eläinperäisiä tuotteita käytetään kohtuullisesti, niin ei niin kuin semmoisina sopivina pieninä määrinä nautitun lihan tai maitotuotteiden ole koskaan voitu osoittaa aiheuttavan niin kuin merkittäviä terveydellisiä riskejä tai haittoja, mutta silloin kun hyvin iso osa rasvoista ja proteiineista ja kaloreista tulee lihasta ja eläinperäisistä tuotteista, niin silloin se oikeasti on tavattoman vaarallista meidän terveyden kannalta ja lyhentää meidän elinikää merkittävästi. Tai esimerkiksi se, että Yhdysvalloissa keskimääräinen odotettavissa oleva elinikä on 10 vuotta vähemmän kuin Japanissa tai Etelä-Koreassa, niin se lähes 10 vuotta vähemmän, niin se johtuu siitä, että amerikkalaisessa ruokavaliossa on niin hirveän paljon enemmän eläinperäisiä tuotteita. Niin, tai korkeampi hiilihydraatti ja matalempi kuitupitoisuus ja sitten suurempi rasva. Kuitupitoisuus on myös tärkeä. Niin siis, koska niin. Jos ne tasoittaa toisiaan. Ruokavaliosta, niin sä sanoit, että sulla on pari juttu, jatka vaan niistä. Mulla oli pari juttu, mutta mä en ole pakko ottaa pieni tauko, koska mun on pakko käydä vessassa. No otetaan pieni tauko. Mulla on niinku 100 juttu mielessä, mä yritän pitää. Sulla oli pari juttua. Joo, mä koitan muistaa. Just niin tuunin voidaan palata niihin myöskin. Palataan niihin. Mistäs me viimeksi? Me puhuttiin kasvisruokaa. Niin kasvisruoasta. Mulla on paljon ystäviä, jotka on kasvissyöjitä, vegaaneja, joista monet sitten sattuneesta syystä kärsii myöskin rautavajeesta. Ja mä oon aika paljon lukenut ruokatiedet, joka on ehkä yksi hankalimpia tieteen aloja lukea, koska sä löydät vertaisarvioituja artikkeleita todistamaan aivan päinvastaisia asioita jatkuvasti. Ja jatkuvasti myöskin ne yleisimmät teoriat niin kuin kumotaan. Ja tämä on semmoinen loputon paljon nopeampi sykli kuin muissa tieteen aloissa, mitä mä oon huomannut. Eli kaikki meidän lautasmallit ja kuinka monta kertaa päivässä kannattaisi syödä ja mitä kannattaisi syödä. Tuo kaikki, niin kuin, me ollaan tällä hetkellä hyvin epävarmoja, mutta yksi, mikä on todistettu tosi selkeästi, on se, että sun tarvitsisi syödä about 1,8 grammaa tämmöinen vaikka 75-80 kiloinen ihminen tervettä maksaa päivässä, että sun niin kuin, raudan ja sitten muiden eläinperäisten ravinteiden niin saanti olisi ihan täytetty. 1,8 grammaa. Niin se antaa osvittaa siitä, että on paljon tosi tärkeitä. Olisiko sitten B12 ja sitten tämä just rauta ja aika paljon muitakin tietynlaiset proteiinit, jotka imeytyy paremmin. Mutta joita on tärkeä saada ja vaikea saada muualta, mutta se määrä ei tarvitse olla yhtään suuri. Itse asiassa se rauta on aika helppo korjata
se B12-vitamiini on ainoa semmoinen, jota ei ole niin kuin helppo saada kasvisravinnon kautta. No D-vitamiini osittain, jos ei niin kuin syö paljon kuivattuja sieniä tai mutta itse asiassa se D-vitamiinin puutteeseen liittyvät ongelmat ei näytä liittyvän loppujen lopuksi pelkästään siihen D-vitamiiniin, koska se purkkivitamiinin syönti ei näytä ratkaisevan niitä, vaan kyse on ilmeisesti suuresta joukosta erilaisia yhdisteitä, mitä ihmisen iho tuottaa auringonvalon vaikutuksesta. Jotkut vegaanithan on, vaikka ne ei syö sitä B12-vitamiinia, niin ei näytä tulevan mitään ongelmaa, koska ne on onnistunut hankkimaan itselleen jotain kautta semmoisia bakteerikantoja, jotka tuottaa sitä. Mutta niin kuin, näin ei kaikilla tapahdu. Eli se B12 on niin kuin se selvin semmoinen ongelma. Jos on isot vaikutukset pienelläkin puutteella tai pienelläkin saannilla. Ja tämä on se tärkeä juttu, miksi ruokatiede onkin niin surkea tiede, joka on se, että ihmisillä se vaihtelu on paljon suurempaa kuin melkein missään muissa ihmispoisissa. Ja se on ehdottomasti oikeassa siinä, että ravitsemustieteen alueella on tullut hirveän paljon niin kuin ristiriitaisia tuloksia, mutta niin kuin kyllä siellä jotain juttuja on, joita voi pitää myös aika selkeästi toteennäytettynä. Ja osa näistä ristiriitaisuuksista selittyy niin kuin hirveän pienillä, että niin kuin julkistetaan näyttävästi hirveän pieniin aineistoihin perustuvia tutkimuksia. Mutta siinä on myös muita kaikki epävarmuuksia, että kun ihmisiä ja ihmisten ruokavaliota, sitä mitä ne on syönyt vuosikymmenien varrella, kun sitä yritetään haastattelututkimuksilla selvittää, niin ihmisethän, eihän ne välttämättä tiedä, eikä ne välttämättä kerro sitä, mikä se todellisuus on ollut. Ne ihmiset niin kuin muokkaa niitä vastauksiaan siihen suuntaan, mitä ne tietää, että niin en olisi kuulunut syödä, mikä olisi ollut eettistä ja mikä olisi ollut terveellistä. Ihmiset niin kuin haluaa uskotella itselleen syöneensä terveellisemmin, kun ne on syönyt. Eli tämmöiset niin kuin interventiotutkimukset, jossa oikeasti ihmiset sitoutuu noudattamaan tietynlaista ruokavaliota, niin ne on niin kuin luotettavampia kuin muut. Kyllä. Ja niissä todella tiedetään, mitä verrataan mihinkä, mutta jotta niitä pystyttäisiin jatkamaan riittävän isolla volyymilla vuosikymmeniä, niin se on sitten aika kallista, että niitä on tehty sen takia suhteellisen vähän. Mutta jos ajatellaan mitä me tiedetään varmasti, niin tämmöinen kansainvälisten syöpäjärjestöjen, amerikkalaisten syöpäjärjestöjen tekemä niin kuin 500 000 niin kuin tutkimusta syntetisoinut metatutkimus syövän ja ravinnon välisistä suhteista, niin se päätyi kyllä siihen, että lisäämällä papuja ja kuituja niin kuin ruokavalioon ja muita kasviksia voimakkaasti niin, ja vähentämällä niin kuin liharuoan osuutta, niin pystytään aika monien eri syöpälajien niin kuin esiintyvyyttä pienentämään 20-10%. Eli ehkä kolmannes koko syöpäsairastavuudesta olisi mahdollista ehkäistä sillä, että kasvatetaan ravintokuidun ja tietynlaisen kasvisruoan osuutta ja pienennetään liharuoan osuutta. Tai muun korkean hiilihydraattipitoisuuden ja matalan kuitupitoisuuden, näin mä oon ymmärtänyt. Hiilihydraatit itse asiassa, ne ei niin kuin nouse siitä esiin, koska niin tämmöiset sokeri, niin kuin jalostetut sokerit, ne niin kuin aiheuttaa, ne on niin kuin yksi tekijä, joka niin kuin aiheuttaa tiettyjen, tai niin kuin saattaa lisää sydän- ja verisuonitautien ja niin kuin kakkostyypin diabeteksen riskiä, vaikka näyttää, että sen kakkostyypin diabeteksenkin osalta niin kuin eläinrasvat on kuitenkin suurempi. Mutta
Mutta jos meillä on niin kuin 500 000 niin kuin tutkimuksen tulokset syntetisoi vai huolellinen metatutkimus, joka sanoo, että kaikkein oleellisimmat asiat on lisätä ravintokuidun määrää, eli huonosti sulavan kasviskuidun määrää ravinnossa, ja että yksi kaikkein terveellisimpiä asioita, mikä voi ruokavaliossaan tehdä, on se, että suurin piirtein jokaisella aterialla syö jotakin palkokasveista tulevaa, niin se on ehkä semmoinen tulos, mihin kuitenkin voi luottaa. Ja toinen, mikä on niin selvä, että siitä ei oikeastaan voi mitään epäselvyyttä olla, on se, että niin kuin runsaasti eläinrasvaa sisältävä ruokavalio kasvattaa hyvin voimakkaasti diabetes 2 riskiä. Ja se on se, niin kuin se niin kuin kansanterveydellinen tsunami, joka niin kuin erityisesti Yhdysvaltoja ja Eurooppaa, mutta kasvavassa määrin myös Intiaa ja Kiinaa tällä hetkellä uhkaa. Nämä luvut saattaa olla väärin, mutta ymmärtääkseni tällä hetkellä Jenkeistä ylipainoisuusprosentti menee jossain 60-70 välillä, ja on arvioitu, että 2035 mennessä jopa 50% koko maailman väestöstä ylittäisi tämän ylipainoisuusrajan. Eli se tavallaan tämä, me ollaan nähty tämmöisenä niin kuin hyvinvoivien stereotyyppisten amerikkalaisten ongelmana, se on hitaasti hiipimässä Eurooppaan, Pohjoismaihin, mutta etenkin myös kehittyviin maihin. Mistä se johtuu? Nyt mennään tosi kiinnostavalle alueelle. Se todennäköisesti niin kuin tämmöinen tai niin kuin lievä ylipaino voi niin kuin johtua ihan siitäkin, että niin kuin syödään liian paljon tai syödään enemmän kuin kulutetaan, mutta tämmöinen hyvin voimakas patologinen ylipaino on todennäköisesti sairaus tai joukkosairauksia, joista osa on, tai meillä on kasvavassa määrin näyttöä siitä, että osa niistä on tietynlaisten virus- ja bakteeriinfektioiden aiheuttamia. Ja on mahdollista, että hyvin suuri osa tämmöisestä hyvin voimakkaasta ylipainosta itse asiassa liittyy antibioottien liikakäyttöön. Koska jos Yhdysvalloissa se on aika niin kuin dramaattinen se, tai jos katsotaan sitä, että missä osavaltioissa niin kuin tämmöinen hyvin voimakas ylipaino alkaa ensimmäisenä yleistyä ja millä tavalla nämä niin kuin prosentit kehittyy, ja verrataan sitä niin kuin antibioottien käyttömääriin, ja niin se tulee se ylipaino tai niin kuin tämmöisen hyvin voimakkaan patologisen ylipainon niin kuin yleistyminen niin kuin tulee tietyllä viiveellä perässä osavaltiossa toisensa jälkeen. Ja sen korreloi erityisen voimakkaasti tämmöiseen antibioottien massiiviseen käyttöön eläintehtaissa. Siis siihen, että niitä käytetään ennaltaehkäisevästi myös ennen kuin eläimet sairastuu. Niitä käytetään painon niin kuin kasvun nopeuttamiseen, jolloin niin kuin kaikki ihmiset altistuu niille niin kuin, ei vaan lihansyöjät, jotka altistuu suoraankin, vaan myös kasvisyöjät sitä kautta, että sitä lantaa käytetään lannoitteena pellolle ja sinne tulee näitä antibioottiylijäämiä. On aika voimakasta todistusaineista, joka viittaa siihen, että se antibioottien liiallinen käyttö niin kuin sotkee meidän elimistön sisäisiä bakteerikantoja sillä tavalla, että se joskus aiheuttaa tämmöisen ylipaino-ongelman, jota on hirveän vaikea niin kuin ruokavaliotaan kontrolloimalla tai liikunnallakaan sitten korjata. Ja,
Ja se tuntuu yllättävältä, mutta miksi se olisi niin yllättävää, koska ihminen on hyvin elimistöltään hyvin samanlainen eläin kuin kaikki muutkin nisäkkäät. Ja me tiedetään ja on tiedetty aika pitkään jo, että kun naudoille tai sioille tai kanoille syötetään antibiootteja, niin ne kasvattaa painoaan paljon nopeammin ja voimakkaammin kuin ilman niitä. Ja itse asiassa tämä on todistettu jo ihmisilläkin. Et jos se vaikuttaa samalla tavalla muilla eläimillä, niin miksei se vaikuttaisi meillä. Tässä on se hyvä puoli, että jos me opitaan todella ymmärtämään tai saadaan tämä kiistattomasti todistettua, että tämä ylipaino-ongelman kasvu ja itse asiassa aika suuri määrä kaikkia muitakin uusia nopeasti yleistyviä sairauksia liittyy antibioottien tarpeettomaan tai liian suureen käyttöön, niin meidän on ehkä paljon helpompi laskea se antibioottien kulutus järkevälle tasolle niin, että tämä resistenssien bakteerikantojen kehittyminen saadaan pysäytettyä niin, että myös tulevilla sukupolvilla on tehokkaita antibiootteja ja syöpähoitoja ja niin kuin leikkauksia ilman, että ne on tavattoman hengenvaarallisia. Koska nyt meillä on semmoinen asetelma, että ihmiset erityisesti kun on kyse heidän lapsistaan, niin kun isä tai äiti ajattelee, että lapsilla on pieni korvatulehdus, eiköhän kannata varmuuden vuoksi kuitenkin ottaa se antibiootti siihen, koska on olemassa niin kuin pieni riski, että se tekisi jotain isompaa vahinkoa ilman tätä antibioottikuuria, niin ihmiset yleensä aina ajattelee sitä omaa terveyttään ja omaan terveyteen kohdistuvien riskien minimoimista ja erityisesti omien lapsiensa terveyteen kohdistuvan riskin minimoimista ensin ja sitten vasta sitä niin kuin mahdollista pientä kollektiivista tai miten tämä vaikuttaa tämmöiseen tulossa olevaan kollektiiviseen ongelmaan antibioottiresistenssiin. Mutta kun ihmiset alkaa ymmärtää, että se antibioottien turha käyttö on monella tapaa hyvin vaarallista ja saattaa johtaa niin kuin tämmöiseen hallitsemattomaan ylipainoisuuteen ja niin kuin autismiin tai erilaisiin autoimmuunisairauksiin tai moniin muihin semmoisiin ongelmiin, mihin se on nyt yhdistetty, niin se asenne muuttuu, koska silloin ihmiset alkaakin ajatella, että hitsi, uskallanko mä nyt syöttää lapselleni antibioottia, jos ei ole pakko, koska sitä voi seurata tällaisia ja tällaisia. Tuo autoimmuunisairausyhteys on tuntuu melkein ilmiselvältä, niin. Koska me nyt jo monesta eri suunnasta tiedetään sen sun vatsan, tämän mikrobiomikannan ja sun autoimmuunisysteemin tämmöinen monesta suunnasta tai monella eri tasolla oleva yhteys, joka on vähän ihmeellinen siinä mielessä myöskään toi, että kun sä otat oraalisesti antibiootteja, niin se varmasti vaikuttaa sun, tämä mikrobiomikantaa tappaa sieltä jotain tiettyjä. Me ei ehkä tiedetä mitä myöskin ihmisistä, tämä on hirveän vaikea tutkia, koska ne muuttuu niin nopeasti ja ne on niin valtavan laajoja. Nämä mikrobiomikannat, niin me ollaan vielä vähän jopa ehkä alussa tuossa tutkimuksessa. Niin tästä niin kuin paras mun tietämä populaaritieteellinen kirja on tämmöinen Alanna Collenin 10% Human, jonka poitsina on se, että 10% meidän soluista on, meidän omia soluja, 90% on erilaisia hyödyllisiä bakteereja. Ja se on tosiaan semmoinen juttu, mikä usein unohdetaan, että me ajatellaan, että meidän iho on se, niin kuin se varsinainen se on niin puolustuslinja kaikkia pöpöjä vastaan, niin se tavallaan onkin. Mutta sen ihon päällä on vielä niin kuin kerros bakteereja, ystävällisiä bakteereja ja ennen kaikkea kaikkien meidän sisäelimiä. Joka ainoan sisäelimen päällä on niin kuin kerros niin kuin hyödyllisiä bakteereja, jotka puolustaa meitä niin kuin vaarallisia bakteereja ja viruksia vastaan. Eli se niin kuin meidän elimistön sisäiset tuhannet erilaiset bakteerikannat on itse asiassa ehkä kaikkein isoin osa meidän puolustusjärjestelmää taudinaiheuttajia vastaan. Ehkä vielä
merkittävämpi kuin nämä meidän tavallaan kaksi erilaista immuunijärjestelmää. Tämä ikivanha, joka on samanlainen kuin sienillä ja hyönteisillä ja kasveilla, ja sitten tämä meidän oma nisäkkäille tyypillinen kehittyneempi, spesifisempi immuunijärjestelmä. Tuosta lihavuusaiheesta, lihavuuslääkkeet ja erilaiset lihavuushoidot, lihavuusleikkaukset on aivan valtava bisnes. Tämä tanskalainen Novo Nordisk, joka tekee jonkin nimestä lihavuus, onko se Mikoky-tyyliin niminen lihavuuslääke, mun ymmärtääkseni ilman tätä yritystä, niin Tanskan koko talous olisi tällä hetkellä taantumassa. Se tekee niin suurta liikevaihtoa, niin suurta voittoa. Niin, mutta kuitenkin tosi monet, kun puhutaan tämmöistä asioista, niin on sitä mieltä, että nämä on sellaisia ongelmia, joita meidän ei oikeastaan ei tarvitse miettiä, koska me voidaan pitää huolta siitä, että meidän kehitys ja teknologia kehittyy niin nopeasti, että me voidaan niitä uusia ongelmia aina ikään kuin paikkailla. Mitä ajatuksia sulla on tällaisesta ajattelutavasta? No kyllähän meidän niin kuin totta kai kannattaa kehittää uusia parempia ratkaisuja ongelmiin, joihin meillä ei ole kunnollisia ratkaisuja, mutta esimerkiksi mitä tulee ilmastonmuutokseen ja ympäristöongelmiin, niin kyllä niin kuin kaikkien näköpiirissä olevien teknisten ratkaisujen rajat tulee jossakin vaiheessa vastaan. Niin teknisellä ratkaisulla voidaan venyttää sitä, miten paljon liikkumavaraa meillä on ja mitä kaikkea me voidaan tehdä, mutta ei ne niin kuin loputtomiin riitä. Tai kyllä meidän täytyy joissakin asioissa myös niin kuin enemmän tai myöhemmin palata tähän tällaiseen niin kuin kohtuullisen kulutuksen ajatukseen. Mä en muista, onko se maailmanparantaja muistelmissa vai jossain haastattelussa, minkä sä annoit siitä, mutta sä, kun puhutaan tästä maailmanparantamisesta ja uudesta teknologiasta ja uusista innovaatioista, niin sanoit, että siinä missä me usein tykätään niin kuin vähätellä suomalaisten ja Suomen vaikutusta maailmalla, niin siinä 80-90-luvulla Suomi on ollut sosiaalisten innovaatioiden sekä sitten kansalaisyhteiskunnan tavallaan kentällä maailman vaikutusvaltaisimpia valtioita, niin mitä se tarkoittaa? No, siinä on tosiaan semmoinen muutaman vuosikymmenen mittainen ajanjakso, jolloin Suomesta lähtöisin olevat niin kuin tämmöiset sosiaaliset yhteiskunnalliset innovaatiot leviää todella laajasti maailmalla, ja jolloin suomalaiset kansalaisjärjestöt ja kansanliikkeet on hyvin usein hyvin keskeisessä roolissa tämmöisten isojen globaalienkin tai kansainvälisten kampanjoiden ja projektien käynnistäjinä ja niin kuin merkittävä osa niiden johtoa. Ja se on jopa mahdollista, että Suomi on niin kuin mitä tulee kansalaisyhteiskunnan ja sosiaalisten innovaatioiden kautta vaikuttamiseen, niin Suomi on saattanut olla tänä aikana jopa maapallon vaikutusvaltaisin yksittäinen maa, niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin, mutta se on totta kai ollut tämmöinen historiallinen anomalia. Ja me puhutaan nyt semmoisesta aikakaudesta, jolloin niin kuin Aasian ja Afrikan ja osittain Latinalaisen Amerikan maat on vielä ollut hyvin köyhiä niin kuin kolonialismin jäljiltä, ja että niillä ei ollut tavallaan resursseja tehdä tiettyjä asioita, ei edes samanlaisia verkostoja kuin varakkaammilla mailla. Sitten niin kuin Itä-Euroopan maat on ollut Neuvostoliiton vallan alla käytännössä, ja suuri osa muista Euroopan maista ja Yhdysvallat on sitten taas ollut rajoitteisia tämän oman siirtomaan valtataustansa takia. Eli se on oikeastaan jättänyt jäljelle tiettyyn lokeroon lähinnä Pohjoismaat. Ja muut Pohjoismaat on ollut tämmöisiä kuningaskuntia, jotka sitten taas niin kuin näyttää vähän tämmöisiltä keskiaikaisilta erikoisuuksilta, vaikka niin kuin globaalin etelämaiden näkökulmasta, vaikka niin kuin ei niillä kuningashuoneilla Tanskassa
Norjassa ja Ruotsissa mitään todellista merkitystä ollut, niin silti Suomi on kuitenkin ollut tasavaltana niin kuin tämmöisen niin kuin nykyaikaisemman maan näköinen. Ja Suomessa on ollut maailman vahvin ammattiyhdistysliike suhteessa väestöön, maailman suurin osuuskuntaliike suhteessa väestöön. Venäjän läheisyys on ollut, tai Neuvostoliiton läheisyys on ollut tietty kiinnostava asia. Ja sitten Suomesta on tullut ihan järjettömän paljon tämmöisiä niin kuin merkittäviä sosiaalisia innovaatioita, kuten tietynlainen neuvolajärjestelmä on Suomesta ja kouluruokailu on nimesti suomalainen innovaatio. Suomi on tehnyt aloitteen myös tästä YK:n kouluruokakoalitiosta, joka on vaikuttanut merkittävästi siihen, että onko se nyt 450 miljoonaa lasta, jotka joka vuosi saa yhden aterian kouluista. Ja tämä saattaa kuulostaa niin kuin hassulta tai typerältä, mutta kun sillä on ihan valtava vaikutus sillä, miten lapset, miten lapsia ravitaan, niin on niin valtava, se on todennäköisesti kaikista suurin tekijä siinä, että miten tullaan eri arvoisiin lopputuloksiin, vaikka niitä tekijät on hirveän paljon, niin se ravinto, mitä sä lapsena saat, se on aivan käsittämättömän tärkeä myöskin siihen, miten sit, kuinka vaikka sä kehityt. Se on hirveän tärkeää, näitä on paljon muitakin esimerkkejä, mutta meillä on vähän, mua ärsyttää hirveästi, että meillä on vähän tämmöinen niin kuin edelleen pikkasen tämmöinen torpparit hattu kädessä mentaliteetti Suomessa ja meidän Suomen historiaa kirjoitetaan mun mielestä liikaa sillä tavalla, että ei me olla oikein mitään merkittävää koskaan saatu aikaan eikä me jatkossakaan saatu aikaan. No okei, sitten kun me päästiin EU:hun, niin me päästiin mukaan pöytiin ja pystyttiin pikkasen niin kuin näissä päätöksentekoelimissä mukana olemalla ehkä pikkasen vähän vaikuttamaan asioihin, mutta jos ajatellaan, jos siihen analyysiin otetaan mukaan myös niin kuin vaikuttaminen kansalaisyhteiskunnan ja tämmöisten sosiaalisten innovaatioiden kautta, niin Suomi on ollut niin kuin itse asiassa tavattoman vaikutusvaltainen maa ja tämmöiset niin kuin ihmiset, jotka niin kuin kehitysyhteistyötä tekevien kansalaisjärjestöjen kautta on yrittänyt muuttaa asioita eri puolilla maailmaa, niin meillähän sitten on ollut suunnattoman paljon hyötyä, että niin kuin Afrikan maiden johtajat ja Indonesian, Intian johtajat on ollut niin älyttömän kiinnostuneita Suomesta, vaikka Suomi on niin kuin mitättömän pieni maa, mutta sisään on niin kuin ihan pimeätä tietyllä tavalla, että no, otetaan yksi esimerkki. Indonesiassa on maailman suurimmat mangrovemetsät ja meriruohikot ja suosademetsät ja niihin liittyvät hiilivarastot. Ne on yhteensä, niissä on jotain niin kuin ihmiskunnan 10 tai 20 vuoden hiilipäästöjä vastaava määrä hiiltä sitoutuneita näihin. Ja niin kuin Indonesian ympäristöjärjestöjen suosademetsien tai turvemaiden suojeluverkosto ja mangrovemetsien suojelu ja uudelleenistutusverkosto ja meriruohikkoverkosto, ne on kaikki hankkeita, mitkä on käynnistynyt yhteistyössä suomalaisten ympäristöjärjestöjen kanssa. Ja niin kuin suomalaisten ympäristöjärjestöjen ja Riaun maakunnan metsien suojeluverkoston yhteisissä talkoissa on ollut monta perättäistä Indonesian presidenttiä mukana ja suomalaisilla kansalaisjärjestöillä on ollut aikamoiset suhteet Intiassa niin kuin liittovaltion tasolle saakka ja monien osavaltioiden johtoon. Ja niin kuin tietyllä tavalla sellaiset suhteet, että en mä tiedä onko edes Britannian kansalaisjärjestöillä ollut sellaisia, vaikka se onkin, Intiassa on tietysti hirveän paljon brittiläislähtöisiä tai brittiläissyntyisiä ihmisiä, että sitä kautta ne on läsnä ja siellä on portugalilaistaustaisia ihmisiä, koska siellä on ollut portugalilainen väestö satoja vuosia, mutta tuon muutaman vuosikymmenen
mittaisen ajanjakson aikana suomalaisilla kansalaisjärjestöillä on ollut häkellyttävän niin kuin vahva asema ja mielettömät suhteet niin kuin aika moniin hyvin tärkeisiin niin kuin, globaalin etelän maihin, kuten Brasilia, Indonesia, Intia, no Pakistan myös yhteen aikaan. Suomalainen ympäristö- ja kehitysry on varmaan ainoa eurooppalainen kansalaisjärjestö, jolla on ollut työntekijä, joka on sijoitettu Pakistanin pääministerin toimistoon. Mikä ton tavalla onnistumistarinan tai sen niin kuin takana on ja sit mitä sen jälkeen on tapahtunut? No tämä tietysti, tämä tällainen erityinen vaihe, sehän ei olisi tietenkään voinut samanlaisena jatkua loputtomiin ihan senkään takia, että Aasian ja Latinalaisen Amerikan ja Afrikan maat, niin kuin niiden suhteellinen vaikutusvalta on noussut sitä mukaan, kun on saanut Aasiansa järjestykseen ja niiden talous on kehittynyt. Erityisesti niin kuin tietyt Aasian maat on hirveän voimakkaasti astumassa tavallaan niin kuin maailman uusiksi johtajiksi, mitä Euroopassa ei ehkä ihan vielä kunnolla ymmärretä, miten nopeasti ja miten se on tapahtumassa ja miten merkittävästä muutoksesta on kysymys. Eli joka tapauksessa se on niin kuin semmoinen vaihe, joka oli mahdollinen vain tietyn historiallisen tilanteen seurauksena, mutta kyllä Suomen valtio on myös heittänyt hirveän paljon niin kuin hyviä suhteita ja mahdollisuuksia menemään ihan turhaan ja ihan silkkaa typeryttään sitä kautta, että meillä on siirrytty semmoisesta mallista, missä on tuettu kehitysyhteistyötä tekevien kansalaisjärjestöjen ja ympäristöjärjestöjen niin kuin projekteja ja yhteistyötä globaalin etelän kanssa niin kuin näiden järjestöjen omilla ehdoilla ja niiden omista lähtökohdista semmoiseen malliin, missä niin kuin järjestöjä voidaan kyllä tukea, mutta vaan hirveän monimutkaisten säännöstöjen puitteissa, vaan tietyillä ehdoilla ja vaan silloin, kun niiden projektit voidaan niin kuin nähdä jonkun EU-ohjelman osana. Ja esimerkiksi niin kuin nämä suomalaiset ympäristöjärjestöt ei ole enää saanut valtion tukea yhteistyölleen indonesialaisten tai brasilialaisten tai intialaisten tai pakistanilaisten kanssa, kun EU:ssa on tehty semmoinen linjaus, että niin kuin myös kansalaisjärjestöille annettava kehitysyhteistyötuki pitäisi käyttää kaikkein köyhimmissä maissa, ennen kaikkea Afrikassa. Ja siinä on totta kai niin kuin tietty idea, että keskitytään pääsääntöisesti Afrikkaan ja niihin maihin, jotka nyt eniten apua tarvitsee, mutta kun sitten meillä on tämmöisiä niin kuin koko ihmiskunnan yhteisiä ongelmia, jotka uhkaa kaatua myös meidän niskaan, kuten ilmastonmuutos, niin silloin kun on kyse tämmöisestä kansalaisjärjestöille annettavasta ilmastoavusta ja ilmastonmuutoksen torjumiseen tähtäävästä rahoituksesta, jolla on tarkoitus pienentää kasvihuonekaasujen päästöjä tai poistaa hiilidioksidia ilmakehästä, niin ne kyllä kannattaisi käyttää siellä, missä niillä niin kuin saadaan pienellä rahalla kaikkein isoin tulos aikaan. Esimerkiksi niitä pitäisi käyttää Amazonin sademetsien suojeluun liittyviin projekteihin tai ekoteknologian kehittämiseen Intiassa tai Indonesian turvemaiden ja suosademetsien ja mangrovemetsien ja meriruohikkoiden suojeluun. Kun nyt se linjaus on vähän semmoinen, että myös kansalaisjärjestöille annettava kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiseen käytettävä valtion tuki pitäisi käyttää kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiseen maissa, jotka ei tuota juuri lainkaan kasvihuonekaasupäästöjä tai tuottaa niitä erittäin vähän. Tai siis joidenkin Afrikan maiden hiilidioksidipäästöt on satoja tuhansia tonneja vuodessa ja ne on hajallaan
niin kuin hirveän laajalla alueella, että ei semmoisten pienentämiseen ole mitään järkeä käyttää ilmastoapua, koska se on suurin piirtein kalleinta mahdollista ilmastonmuutoksen torjuntaa, mitä voi kuvitella. Paitsi siinä määrin, ei ilmaston lämpenemiseen, mutta mä oon ymmärtänyt, että esim. Puulla lämmittäminen on, ja puun yltiömäinen käyttö kotitalouksissa on aiheuttanut tosi paljon terveysongelmia globaalissa etelässä. Joo, siis kun WHO sanoo, että ilmansaasteet aiheuttaa ehkä 9 miljoonaa ennen aikaista kuolemantapausta vuodessa, niin sitä 5 tai 6 miljoonaa tulee vanhanaikaisten biomassaa ja puuta polttavien keittoliesien osalle. Se on hyvin iso ongelma. Mutta vielä tuosta äskeisestä teemasta voisi sanoa sen verran, että jos me katsotaan, sellaisia maita maapallolla tällä hetkellä on, joiden bruttokansantuote kasvaa tällä hetkellä 10% tai 8% vuodessa, tai sanotaan 5-10% vuodessa, niin siinä on suuri kokoelma erilaisia globaalin etelän maita. Ja Suomen kansantalous on yksi vaan niin kuin kaikkein voimakkaimmin niin kuin kansainvälisesti ja vientiin orientoituneita kansantalouksia maailmassa. Ja tämmöisessä tilanteessa niin me toimitaan kyllä pikkasen lyhytnäköisesti ja hölmösti, kun me käännytään niin kuin yhä voimakkaammin sisäänpäin niin kuin Suomen omiin asioihin ja Euroopan asioihin. Kun just tällaisessa tilanteessa meidän pitäisi niin kuin tiivistää ja kasvattaa ja monipuolistaa yhteyksiämme eri puolille Aasiaa ja Afrikkaa ja Latinalaista Amerikkaa. Ja nyt me ollaan niin kuin enemmänkin vetäytymässä pois. Ja valtio on heittänyt kaikki nämä, tai melkein kaikki nämä suomalaisten kansalaisjärjestöjen ja kansalaisyhteiskunnan vuosikymmenien aikana rakentamat suhteet niin kuin tavallaan menemään katkaisemalla rahoituksen. Ajatellaan esimerkiksi mun suhteita Intiassa ja monissa muissa maissa, niin osa niistä on vielä vähän aikaa olemassa. Osa on mennyt sen takia, että ihmisiä kuolee. Kaikki ne 5 Intian entistä pääministeriä, jotka mä oon tuntenut, ei enää ole kukaan niistä keskuudessamme. Mutta siinä vaiheessa, kun tämä meidän aktivistisukupolvi on kokonaan myös poistunut joukostamme, niin nämä kontaktiverkostot on hävinnyt. Ne ei enää ole suomalaisten poliitikkojen eikä liike-elämän käytettävissä, ja se on ihan hirveän iso moka, täysin tarpeeton moka. Millaisena tällaisena vähän itsekkäänä kysymyksenä, me puhutaan usein suomalaisten vieraiden kanssa, mutta tietenkin ollaan paljon leikitelty myöskin sillä ajatuksella, että ensinnäkin se olisi hirveän kiinnostavaa vaan yrittää mennä eri maihin ja puhua erilaisten ihmisten kanssa, mutta sitten siinä usein meille tulee ehkä kynnyksenä on juuri tämä, mistä puhuttiin, se torpparit hattu kädessä asennemme, että on olemassa jo valtavasti erittäin mielestäni näitä kansainvälisiä tosiaan podcast-ohjelmia, jotka on meitä vanhempia ja kokeneempia ja varmaan osa älykkäämpiä, leijona osa älykkäämpiä kuin me ja parempia puhumaan ja haastelemaan, niin mikä olisi merkitys sillä, että... hyviä, että älkää nyt dissattu. Mä sanoin, että tämä on itsekäs kysymys, niin mä sain sieltä tuollaisen kehun kaivettua. Mutta mikä olisi se merkitys sellaisella, vaikka jos jotkut suomalaiset yrittäisi lähteä vaan tekemään tuollaista ohjelmaa? Onko se sen arvosta? Suomalaisille yleisölle vai myös? Se varmaan kannattaisi olla laajemmalle yleisölle, koska mä en usko, että niistä hirveän monet puhuu suomea, niin sitten ne on pakostikin englanniksi ne jaksot. Jolloin ei ole sitten enää mitään syytä sille, että se kohdallisi suomea. Ehdottomasti kannattaa miettiä tuommoisia vaihtoehtoja. Se on tietysti kalliimpaa, tai ei se välttämättä ole kalliimpaakaan, jos niin kuin niitä tekee etänä, mutta usein, että saa ne kontaktit auki, niin se usein vaatii sitä, että käy paikan päällä joitakin kertoja, mutta ehdottomasti kannattaa
tehdä sitä. Ja niin kuin, ei tämä sisäänpäin kääntyminen, niin ei se ole pelkästään suomalainen ilmiö, vaan se on yleiseurooppalainen ilmiö mun mielestä. Eurooppa jotenkin, eurooppalaiset poliitikot ja ehkä eurooppalaiset ihmiset niin kuin jotenkin ajattelee edelleen niin, että maailma pyörii Euroopan ympärillä ja tulee jatkossakin pyörimään Euroopan ympärillä ja että muu maailma tulee seuraamaan niitä päätöksiä, mitä Euroopassa tehdään. Ja sillä ei oikeastaan ole mitään tekemistä sen kanssa, mitä maailmassa tällä hetkellä tapahtuu. Ja semmoiselle, kaikille sellaiselle tuotannolle, ohjelmille, podcasteille, jotka ylläpitää tämmöistä vuorovaikutusta ja parempaa ymmärrystä Suomen ja muiden Euroopan maiden ja muun maailman välillä, niin niille olisi kyllä nyt tavattoman iso tarve. Voi olla, että mä en tiedä mikä se niin kuin kysyntä on, miten kiinnostuneita ihmiset tällä hetkellä on, koska mä luulen, että ihmisetkin on nyt vähän silleen niin kuin itsekin käpertyneitä Ukrainan sodan ja muiden tekijöiden seurauksena vähän kohtuuttoman paljon, mutta mä luulen, että se tulee kyllä muuttumaan. Ja sitten siinä on, että sen niin kuin Aasian ja Afrikan ja Latinalaisen Amerikan taloudellisen nousun seurauksena, niin kaikki tulee, ei hetken päästä voi olla huomaamatta, että niin kuin näihin maihin kannattaisi olla kyllä isomminkin yhteydessä. Niin, koska kun se, mä olen vaan ajattelemaan tätä, koska hän sanoi, että niin kuin historiallisesti meillä on ollut yhteyksiä, voi olla yhteyksiä valtioihin poliitikkojen kautta. Niitä yhteyksiä vaikuttaa ainakin, kun me ollaan Eurooppaan käpertymässä sisäänpäin ja Amerikkaan käpertymässä sisäänpäin. Ne poliitikkojen yhteydet vaikuttaa pienenevän, ja kun suurempi osa kaupasta käydään Intian ja Afrikan maiden eikä Suomen ja Afrikan maiden välillä, niin ne kaupan kautta saatavat yhteydet vähenee, ja just jos annetaan vähemmän vaikka määrärahoja tällaiseen kansalaisyhteiskunnan niin toimintaan, kansalaisjärjestöihin, niin sitä kautta nekin yhteydet alkaa rapautumaan, niin se voisi olla ihan merkittävää ihan vaan jokaisen ihmisen, jos kokee, että tekee jotain semmoisessa niin kuin niisissä, etenkin nyt kun pystyy olemaan netin kautta yhteydessä minne tahansa, niin jos harrastaa jotain, niin se mahdollisuudet olla kansainvälisesti yhteydessä ihmisiä, jotka harrastaa sitä, niin sillä voi pitkässä juoksussa olla paljon tavallaan isompi merkitys kuin mitä osaa kuvitellakaan. On hyvin samaa mieltä tuosta, mitä sanoit. Oliko sulla joku kommentti? Itse asiassa ei ollut suoraa kommenttia, kun mä rupesin miettimään, rupesin miettimään erilaisia vaihtoehtoja, miten tuollaista kannattaisi ryhtyä. Tai miten sitä voisi ehkä ryhtyä rakentamaan. Mutta vielä tuosta tarpeesta niin kun yksi pointti, että meillähän niin kun oikeastaan kaikki tämmöiset strategiset teknologiat, tulevaisuuden kannalta strategiset teknologiat, niin kaikki niistä tarvitsee tavalla tai toisella niin kun tiettyjä strategisia metalleja, erityisesti niin sanottuja harvinaisia maametalleja. Ja informaatioteknologia, aurinkopaneelit, tuulimyllyt, sähköautot, niin poispäin. Ja niin kuin länsimailla, Australia mukaan lukien, on yhteensä ehkä 3,5% niiden varannoista, josta Yhdysvalloilla ehkä 1,5%. Ja suurimmat varannot on tietysti Kiinassa, kolmanneksi suurimmat on Venäjällä, toiseksi suurimmat on Vietnamissa, eli Vietnam on sitä kautta yksi niitä maita, joihin meidän ehdottomasti kannattaisi säilyttää suhteita, jos emme haluta ostaa niitä Venäjältä tai Kiinasta jatkossa. Mutta muutenkin Euroopan unionin jäsenmaat kuluttaa noin 30% maapallon neitsellisistä metalleista ja tuottaa niistä 2%. Eli me ollaan kovin riippuvaisia muusta maailmasta, ja on vaarallista unohtaa sitä muuta maailmaa. Tai musta se oli hirvittävä moka
että meidän hallitus esimerkiksi lopetti kehitysyhteistyön Kenian ja Mosambikin kanssa, koska ja vielä semmoisiin perustein, että suostu ottamaan vastaan niin kuin palautettavia pakolaisia ja jotain muuta. Mosambikin kanssa kuitenkin kyse oli ihan pienistä rahoista, mutta se, että Mosambikille tehdään noin, niin se on iskuvasten kasvoja koko tälle portugalinkieliselle Afrikalle. Ja Kenia sitten taas, se on nyt vaan Afrikan mantereella, se on kaikkein verkottunein yksittäinen maa. Afrikan unionin päämaja on tietysti Addis Abebassa, mutta niin kuin Afrikassa on eniten erilaisten kansainvälisten järjestöjen päämajoja Nairobissa kuin missään muualla. Eli niin kuin tämmöisten diplomaattisuhteiden hoitamisen kannalta oli todella järkyttävän pöljäveto katkaista yhteistyö Kenian kanssa, varsinkin kun se on ollut aika menestyksekästä pitkän aikaa. Hei, ja sori keskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista, eli puusta, tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15% alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15% alennus koodilla HK15. Yksi semmoinen, kun mä tässä lähdin miettimään, kun lähestytään tätä loppua, niin yksi semmoinen juttu, mitä susta olisi tärkeää saada vielä irti, on se, että ollaan huomattu tämmöinen aika valtava eriytyminen mielipide maailmassa tämän ilmastonmuutoskeskustelun politisoitumisen takia todennäköisesti, joka on sitten se, että meillä on kasvava määrä ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että meitä odottaa varmasti tuho, ja sitten on, ja se tuho on ihan kohta, ja nuoret alkaa olla sitä, monet sitä mieltä, että niin kuin kaikki oikeastaan turhaa, koska meitä kohta maailma loppuu, ja tämä on vale. Tuoda lapsia tähän niin, maailmaan. Tämä on vale, mutta sitten on myöskin toisella puolella se, joka epäilee ilmastonmuutoksen olemassaoloa. Tai sitten vähintäänkin tämmöisenä ehkä pehmeämpänä versiona, varsinkin sitten tämä suomalainen brändi tätä, on sitä mieltä, että Suomi tekee jo aivan riittävästi sillä, että meillä on tosi paljon metsää. Ja Suomi joka tapauksessa, vaikka me kulutettaisiin kuinka paljon, vaikka me kulutettaisiin 10 kertaa enemmän, niin se ei vaikuttaisi edes prosentilla koko maailman niin kuin päästöihin. Joka sitten yleensä on argumenttina siihen, että pitäisikö Suomen tehdä enemmän ilmastonmuutoksen pysäyttämiseksi, mutta sitten kun kuunteli tuota sun esimerkiksi Amazonian tilanteesta, niin siinä ei ole mitään tekemistä Suomen kanssa, vaan siinä on vain, että löydetään tämmöinen ongelma, sitten kun on, kuinka selkeä se ongelma on, kuinka paljon se ongelman korjaaminen maksaa, sulla oli ajatus siitäkin, niin sitten se keskustelu on hirveän paljon selkeämpi, mutta sitä ei päästä edes aloittamaan, jos on iso joukko ihmisiä, jotka ei edes usko sen ongelman olemassaoloon. Niin mitä sä sanoisit heille, koska niitä varmasti meidänkin kuuntelijoista löytyy. Jotka ei usko siihen ongelman olemassaoloon. Jossain määrin tuohon on spektri. Niin meillä on semmoinen absurdi tilanne, että samalla kun se ilmastonmuutokseen liittyvä todistusaineisto muuttuu yhä kiistattomammaksi. Tai sehän on ollut hyvin kiistaton jo pitkän aikaa. Kannattaa sun mennä siihen kuitenkaan ihan nyt. Miten näet parhaaksi? Kyllä meillä vielä hetki tässä on aikaa. Tai sanoisin niin, että
että kun se on yhä enemmän ja yhä kiistattomampaa selkeämpää todistusaineistoa siitä, että niin kuin planeetta on lämpenemässä, että se niin kuin keskeisin yksittäinen syy on ihmisten tuottamat kasvihuonekaasut, niin paradoksaalisesti niin kuin monissa maissa yhä suurempi osa ihmisistä on kääntynyt ilmastonmuutoksen torjuntaa vastaan. Eli tämä on tosiaan polarisoitunut absurdilla tavalla tämä tilanne. Ja mä itse luulen, että se suurin yksittäinen syy siihen on se, että keskustelussa on fokusoitu liikaa niin kuin aika kalliisiin ratkaisuihin. Ja kun keskiluokkaisillakin ihmisillä on suhteellisen vähän taloudellista liikkumavaraa, koska ihmisillä on paha tapa, jos niiden palkat kasvaa ja niin se ansaitsee enemmän, niin sitten keksitään käyttöä sille rahalle, että sitä rahaa ei kuitenkaan, niin kuin useimmilla ihmisillä on yllättävän vähän ylimääräistä rahaa. Ja silloin niin kuin kaikki semmoiset asiat, jotka pakottaisi ihmiset niin kuin tinkimään jostakin asioista, joihin ne on tottunut, tai käyttämään paljon tai merkittävästi enemmän rahaa joihinkin semmoisiin asioihin, jotka liittyy nimenomaan ilmastonmuutoksen torjumiseen, niin se tuottaa niin kuin yllättävän matalan kynnyksen jälkeen niin kuin tämmöisiä käytännön jokapäiväisessä elämässä syntyviä pieniä vaikeuksia. Ja me ollaan, ja monet niin kuin näistä esitetyistä ratkaisuista ilmastonmuutokseen, niin me puhutaan järjettömän korkeista kustannuksista per vältetty hiilitonni. Jos maapallon bruttokansantuote on todennäköisesti viime vuonna ylittänyt tai tänä vuonna ylittää 100 000 miljardin dollarin rajan. Ja se tarkoittaa, ja kun jos niin kuin hiukan pyöristetään, niin hiilipäästöjä on noin 10 miljardia tonnia. Eli se tarkoittaa sitä, että silloin jos me ratkaistaan tätä hiilidioksidiongelmaa keskikustannuksiin, jotka on 100 dollaria per tonni, niin silloin me joudutaan käyttämään ongelmaan 1% maailman bruttokansantuotteesta. Mutta meillä on nyt keskustelussa aika paljon painottunut semmoiset ratkaisut, joiden kustannukset per vältetty hiilitonni on ei 100 dollaria, vaan jopa 2000 tai 1000 dollaria. Esimerkiksi tämä niin kuin hiilidioksidin poisto ilmakehästä maailman niin kuin tämän talousfoorumin mukaan se olisi 600–1000 dollaria per hiilidioksiditonni. Eli jos me ratkaistaisiin koko hiilidioksidiongelma sillä tavalla, niin jouduttaisiin käyttämään siihen 30–40% maapallon bruttokansantuotteesta. Ja ei tämmöisissä ratkaisuissa ole mitään järkeä. Se niin kuin prosentti tai jokunen prosentti on niin kuin realistista vielä. Mutta meidän pitäisi saada se keskustelujen painopiste semmoisiin ratkaisuihin, jotka on kustannustasoltaan järkeviä, koska jos me niin kuin ajetaan liikaa semmoisia ratkaisuja, jotka niin kuin kasvattaisi hyvin paljon ihmisten kustannuksia, niin me luodaan tilanne, missä ongelman kärjistyessä yhä isompi osa ihmisistä kääntyy niitä ratkaisuja vastaan ja vaan torjuu sen ongelman olemassaolon, koska ihmisillä on tavattoman hyvä kyky niin kuin uskotella, että jotain ongelmaa ei ole, tai ihmiset pystyy toimimaan niin kuin jotain ongelmaa ei olisi, jos ei ne halua tietää, että se on olemassa. Ja luulen, että osa tästä dilemmasta tulee siitä, että me ollaan yritetty 30 vuoden ajan ratkaista tätä ilmasto-ongelmaa ehkä pikkasen liian markkinavetoisesti. Siis totta kai mä oon sitä mieltä, että eri kokoisilla yhtiöillä tulee olemaan ilmastonmuutoksen torjunnassa on ollut ja tulee olemaan niin kuin hyvin keskeinen rooli. Tai siis me tarvitaan yhtiöitä, jotka tuottaa parempaa teknologiaa, mutta
Yhtiöiden täytyy myös olla, niin kuin jo lainsäädännönkin takia, olla kiinnostuneita ennen kaikkea semmoisista ratkaisuista, jotka kasvattaa niiden voittoja ja liikevaihtoa. Ne ei voi olla kiinnostuneita semmoisista ratkaisuista, jotka pienentäisivät niiden voittoja ja liikevaihtoa. Mutta sitten semmoiset ratkaisut, jotka on yhtiöiden kannalta kaikkein houkuttelevimpia, koska ne kasvattaa niiden voittoa ja liikevaihtoa, niin ne on usein niitä ratkaisuja, jotka ihmisten näkökulmasta ei ole yhtä houkuttelevia, koska ne voi olla kalliimpia kuin nykyiset ratkaisut. Eli me tarvittaisiin myös niin kuin tähän, tai mä luulen, että me ei selvitä tästä niin ilman valtion ja kansalaisyhteiskunnan panoksen uudelleen vahvistamista, koska me tarvitaan semmoisia organisaatioita mukaan, jotka voi puskea myös näitä ihmisten kustannuksia pienentäviä ratkaisuja näiden kaupallisesti houkuttelevien ratkaisujen rinnalla. Koska mä luulen, että yhtiöt ei yksinään selviä tästä, ne ei pysty yksinään hoitamaan tätä kuntoa. Mikään ei viittaa siihen, koska viimeisen 30 vuoden aikana niin kuin päästöt ei ole alkanut tulla alas. Jep, ja valtioiden tekemät ohjelmat, kuinka suuri tahansa, niin yleensä on tosi tehottomia. Ja tähän ehkä liittyy sitten yksi, vaikka on varmasti tehokkaitakin esimerkkejä, niin tähän liittyy yksi niistä skeptisyyden alueista juuri, joka on se, että on ihmisiä vaikka joille vihreän teknologian jotkut ratkaisut, niin ne on hirveä vaikka poliitikolla suuri taloudellinen insentiivi ohjata varoja sellaisille alueille, jotka ei ole tehokkaita sinänsä, mutta tuon tavallaan viherpesun avulla sitä tuottaa jollekin tutuille suurta tulosta. Tästä on paljon esimerkkejä, mutta sulla ei ole tästä kauheasti mitään taloudellisia niin kuin insentiivejä tuolle työlle, ja niitä ihmisiä on paljon, niin sitten mä suosittelisin ehkä noille skeptikoille myöskin tutustumaan siihen työhön, mitä on tullut kolmannelta sektorilta, jossa ei ole koitettu poliittisin tai markkinataloudellisin keinoin jotenkin hyötyä tästä ongelmasta, vaan yritetty vaan ratkoa sitä. No on hyviä pointseja, mutta meidän pitäisi jotenkin päästä niin kuin kiinni semmoiseen keskusteluun, missä niin kuin tämmöisen vanhanaikaisen paras argumentti voittaa -tyyppisen rauhallisen, riittävän monen argumentointikierroksen syvyisen väittelyn kautta niin kuin verrattaisiin toisiinsa näitä erilaisia ilmastonmuutoksen ratkaisumalleja ja erilaisia teknologioita ja niiden todennäköisiä kustannuksia, koska nyt tämä niin kuin päätöksenteko siitä, että mihin teknologioihin on tarkoitus keskittyä esimerkiksi Euroopassa. Se on mennyt tämmöisen hirveän pienen porukan niin kuin kuplautuneen päätöksenteon kautta, ja me ollaan tekemässä muutamia tavattoman vaarallisia virhearviointeja teknologioiden valinnoissa. Millaisia? No yksi kaikkein isoimpia on sähköautojen akkuteknologia. Me ollaan satsaamassa Euroopassa ja Yhdysvalloissa edelleen hirveän voimakkaasti litiumakkuihin, jossa on se ongelma, että ne tarvitsee nikkeliä, kobolttia ja kuparia hyvin suuria määriä. Ja tämä on tulossa kasvavassa määrin nämä metallit semmoisista lähteistä, että niiden hankinta tulee aiheuttamaan hyvin, hyvin suuria hiilidioksidipäästöjä, jotka todennäköisesti enemmän kuin kompensoi kaiken sähköautojen tuottaman ilmastohyödyn. Tai siis nyt laskelmissa otetaan huomioon ainoastaan se hiilidioksidi, minkä näiden metallien hankinta niin kuin nykyisistä kaivoksista ja niiden prosessointi tuottaa, mutta nyt on ennuste se, että niin kuin voi, että me joudutaan perustamaan hyvin suuri määrä uusia kaivoksia nykyisin olemassa olevien kaivosten lisäksi, ja niistä iso osa tulee tämmöisille syrjäisille sademetsä ja muille metsäalueille, ja niitä varten täytyy rakentaa teitä. Missään arviossa ei ole huomioitu sitä, että mitä tapahtuu, jos näitä teitä pitkin muuttaa sinne siirtolaisia, jotka niin kuin raivaa ne metsät pelloiksi tai laidunmaiksi. Missään laskelmissa ei ole huomioitu sitä, minkälaisia hiilipäästöjä
tulee niistä nikkelikaivoksista esimerkiksi Indonesiassa, jotka dumppaa tällä hetkellä jo niin kuin päästössä matalille merialueille, jonka seurauksena on ollut jo nyt isojen meriruohikkoalueiden niin kuin tukahtuminen niin, että ne alkaa laskea hiilivarastojaan ilmakehään. Ja kaikkein niin kuin pelottavimmat skenaariot liittyy tietysti näihin merenalaisiin kaivoksiin, koska tätä nikkeliä ja kobolttia ja kuparia on tarkoitus hankkia niin kuin tämmöisestä monimetallinodulikentiltä ja merivuorien pintakerrokseen saostuneista metalliesiintymistä ja vulkaanisten kuumien lähteiden ympäristön metalliesiintymistä. Ja kenelläkään ei ole minkäänlaista arviota siitä, minkälaisia määriä hiiltä tällaiset kaivoshankkeet vapauttaisi näiden merenalaisten esiintymien maaperästä. Joka tapauksessa, jos myllätään tämmöisiä merenalaisia tai niin kuin kuumien savuttajien ympäristöön syntyviä ekosysteemejä merenalaisen kaivostoiminnan vuoksi, niin vaikka ne ei olekaan, vaikka ne se perustukaan yhteyttämiseen, vaan kemosynteesiin, niin ne, tavallaan se on analoginen se tilanne, että ne poistaa ympäröivästä vedestä hiilihappoa samalla tavalla kuin kasvien yhteyttäminen poistaa sitä ilmakehästä. Se tarkoittaa sitä, että jos näitä ekosysteemejä hävitään, niin silloin kun se sama vesi nousee pinnalle kumpuamisalueella, niin se tuo mukanaan enemmän hiilihappoa, joka on hetken päästä hiilidioksidina ilmakehässä. Esimerkiksi Intia ja Kiina on alkanut jo siirtyä natriumakkuihin, joita voidaan tuottaa ilman tällaisia ongelmia, mutta me ollaan siinä jäämässä jälkeen. Ja myös mä vähän pelkään tätä niin kuin vetyteknologiapainotusta, koska ensimmäinen suuri vetyteknologiabuumi kaatui osittain siihen, että pelättiin sitä, että miten isoja ilmastovaikutuksia karkuun pääsevällä vedyllä on. Vety ei ole tietenkään kasvihuonekaasu, mutta sillä on kaksi muuta ilmastoa lämmittävää vaikutusta. Eli se kilpailee ilmakehässä samoista ilmakehän puhdistuspalveluista, eli hydroksyyliradikaaleista metaanin kanssa. Eli se pidentää metaanin elinikää ja kasvattaa sen kasvihuonevaikutusta. Ja sitten vety nousee ilmakehässä aika korkealle ja muodostaa tämmöisiä pienistä jääkiteistä muodostuvia pilviä, joilla on voimakas lämmittävä vaikutus. Ja samaan aikaan, kun on tullut tämä vetyteknologiapuumi, niin tutkijat on itse asiassa kaksinkertaistanut arvionsa karkuun pääsevien vetypäästöjen ilmastoa lämmittävästä vaikutuksesta. Eli nykyinen arvio on, että karkuun pääsevä vety niin kuin kilo lämmittää 10 vuoden aikavälillä ilmakehää saman verran kuin 200 kiloa hiilidioksidia ja 100 vuoden tähtäimellä saman verran kuin 33 kiloa hiilidioksidia. Ja vety on maailmankaikkeuden pienin molekyyli, joka niin kuin menee karkaa pienimmistäkin halkeamista tai reiistä ja jopa aika monenlaisten levyjenkin läpi. Eli mä luulen, että sillä vetyteknologialla on kyllä oma paikkansa ilmastonmuutoksen torjunnassa, mutta se on vaarallista ajatella sitä tämmöisenä ihmelääkkeenä koko ongelmaan, koska ne pitää saada niin kuin taloudellisesti realistisin materiaalien ja kustannuksin aika pieniksi esimerkiksi elektrolyysilaitosten tuottamat vetypäästöt, että siitä olisi mitään hyötyä ilmastonmuutoksen torjunnassa. Kyllä. Se, mitä me voidaan myöskin tehdä sen sijaan, että me yritetään täällä puhua kaikkien ihmisten puolesta, joilla on jotain skeptisyyttä näistä asioista, niin me voidaan varmaan sut joskus uudelleenkin kutsua tänne podcastiin, mikäli olet pitänyt tästä kokemuksesta. Ja me voidaan kerätä vaikka tämän jakson YouTube-kommentteihin, voi esittää kysymyksiä suoraan sulle, niin sitten jos joku me sut saadaan uudelleen vieraaksi, niin me voidaan ne kaivaa esille ja käydä tämä läpi. Tämä aihepiiri ei ehkä kaikkia yksityiskohtia myöten kokonaisuudessaan vielä tyhjentynyt. Saattaa hyvin olla. Mutta se on hyvä idea, että niin kuin, jos tulee, tai se on niin kuin hauska kerätä, tai hyvä idea kerätä kysymyksiä, joita voidaan käydä läpi. Se on, tuu mielelläni sellaisia. Mukava kuulla. Nyt kun ollaan menossa tavallaan
ihan loppua kohti kysytään seuraavaksi sulta noita erilaisia sisältökirjavinkkejä, lukuvinkkejä, sarjasuosituksia. Tässä vaiheessa ehkä sellainen pikku noutti, että jos joku on tätä esimerkiksi Spotifyssa tai Apple Podcastissa tai mistä podcastissa kuunteleekaan, niin tähän asti kuunnellut, johon pitänyt tästä keskustelusta ja muista samanlaista keskusteluista, niin nämä menee sinne ilmaiseksi ja siellä ei taida hirveästi Spotifyssa edes mitään, vaikka ilmaisella versiolla kuuntelisi, niin mitään Spotify omia mainoksia tulee sinne väliin, eli tämän tavallaan sisällön kaupallistaminen on hyvin hankalaa, niin jos joku on löytänyt tämän, pitänyt tätä mielenkiintoisena, niin paras tapa auttaa meitä on näillä alustoilla arvostella nämä jaksot tai se koko podcasti, tai sitten jos joku kaveri on jakanut sulle joskus meidän podcastia, niin sä voit laittaa sen palveluksen kiertämään ja jakaa tätä jollekin muullekin. Mutta näillä sanoilla, me, kuten sanoit, niin tätä aihepiiriä ehkä just jos ei ole vielä ihan ehditty tyrehdyttämään loppuun. Jos haluaisit nyt ennen meidän seuraavaa jaksoa tietää lisää näistä asioista, niin millaisia sisältökirja, lukusuosituksia sulla olisi? Saa olla sarjoja tai dokumentteja tai mitä tahansa. Mä tarkistan samalla sen, mistä mä mainitsin. Me käytiin nyt läpi aika monia eri aihepiirejä. Jos lähdetään vaikka ilmastonmuutoksesta. Koska mun mielestä kaksi mielenkiintoisinta ehkä olisi sekä ilmastonmuutos että sitten tämä tavallaan kysymys siitä, että onko maailma menossa miltä spekseiltään parempaan ja miltä spekseiltään huonompaan suuntaan, koska mehän tapahtuu paljon positiivista kehitystä, mutta tapahtuu myöskin paljon negatiivista kehitystä. Ilmastonmuutos rupeaa olemaan niin iso kokonaisuus, että siitä on, mitähän siitä nyt olisi semmoisia kirjoja, jotka olisi niin kuin jotenkin viime aikoina tiivistänyt sitä kokonaisuutta hyvin. Mulle tulee nyt ensimmäisenä mieleen tässä, mitä puhuttiin niin kuin tästä niin kuin Euroopan ja muun maailman niin kuin välisten suhteiden historiasta ja tulevaisuudesta. Siitä mulle tulisi muutama hyvä lukuvinkki mieleen, josta kaksi on itse asiassa suomennettukin. Nykyisen tilanteen ymmärtämiseksi niin on hirveän hyödyllinen kirja David van Reubruckin Revolusi, joka kertoo Indonesiasta, lähihistoriasta ja Indonesian itsenäistymisestä ja palauttaa mieleen sen, että vuoteen 65 asti Indonesia oli itse asiassa tämän sitoutumattomien maiden liikkeen johtaja, että Intia nousi sen johtoon vasta siinä vaiheessa. Sitten niin kuin tämän siirtomaahistorian ymmärtämisen näkökulmasta, niin kuin jos yksi teos vaan pitäisi lukea, niin suosittelisin Mike Davisin kirjaa Late Victorian Holocaust, jota ei ole kyllä suomennettu. Ja toinen tärkeä suomennettu teos, niin kuin, joka käsittelee myös sekä maailman historiaa pikkasen erilaista näkökulmasta, mutta myös tulevaisuutta, on Peter Frankopanin Silkkitiet, joka on tavallaan niin kuin tämmöisestä Eurasia-lähtökohtaisesti kirjoitettu maailman historia ja tavattoman hyödyllinen. Mutta saa olla muitakin ehdotuksia, koska ehkä niille, joille sä et ole niin tuttu ihminen, niin todennäköisesti kirjallisuuden alueelta on muitakin mielenkiintoisia kirjoja mielessä. Koska mulle tuli heti, mä luin hiljattain ton Ursula Le Guinin Those Who Walk Away From Lomelas, joka on tosi, tosi tunnettu, mutta vanha klassikko. Joo. Vitsi, miten mielenkiintoinen hyvä skifi-kirja. Sähän voisit suositella myös jotain omia teoksia, jos sulta on tullut uusiakin juuri.
onko omien teosten suosittelemaan väärin olla? Kyllä. No niistä käytiin kasvisruoka- ja ilmastokeskustelua, niin niistähän mä oon kirjoittanut semmoisen kuin ruoka, ilmasto ja terveys. Että se niinku tiivistää sitä, mitä tiedetään erilaisten ruokavalioiden niinku terveysvaikutuksista ja mitä tiedetään niinku ruokavalioiden vaikutuksista ilmastoon. Siinä puhutaan myös aika paljon siitä, että niinku ruokavaliolla itse asiassa voi parhaimmillaan olla erittäin voimakas hiilinegatiivinen vaikutus. Tai meillä on paljon semmoisia ruoantuotannon muotoja, jotka poistaa ilmakehästä suuria määriä hiilidioksidia. Sitten toinen, mikä ehkä liittyy tähän, mistä me puhuttiin, on semmoinen, minkä me kirjoitin muutama vuosi sitten, miten Suomi pysäyttää ilmastonmuutoksen, jossa mä kävin läpi kaikkia tämmöisiä suomalaisia teknologioita, joilla voisi olla iso rooli ilmastonmuutoksen pysäyttämisessä. Ja se, mä sanoin siinä, että jos nämä otettaisiin niin kuin isosti käyttöön ja kaikkien näiden suomalaisten yritysten ja yliopistojen kehittämien uusien ratkaisujen mahdollisuudet hyödynnettäisiin kokonaisuudessaan, niin niillä pystyttäisiin pienentämään ihmiskunnan kasvihuonekaasupäästöjä kymmeniä tai satoja kertoja Suomen omia päästöjä enemmän. Ja Suomi voisi samalla tehdä niistä itselleen niin kuin isoja uusia vientituotteita. Ja nämä visiot, mitä siinä kirjassa esitettiin, niin ne teknologiat on edelleen relevantteja. Nämä visiot ei ole toteutunut siinä määrin kuin mä toivoin, koska Euroopan unionin tai euroalueen rahapolitiikan seurauksena meillä ei ollut, valtiot ei oikeastaan ole voinut avustaa yksityisiä yrityksiä uusien teollisuuden alojen kehittämisessä. Ja se on ollut oikeastaan kiellettyäkin tällaisen Euroopan unionin niin kuin teollistamispolitiikan kiellon seurauksena, joka itse asiassa nyt on kyllä sittemmin vähän niin kuin purettu. Mutta osa näistä on toteutunut kyllä sitä kautta, että niin kuin kiinalaiset ja intialaiset ja vietnamilaiset ja brasilialaiset on ostanut näitä suomalaisia firmoja ja ostanut samalla nämä teknologiat. Ja niin kuin ilmastonmuutoksen torjunnan näkökulmasta sillä ei itse asiassa ole väliä, että niin kuin kuka ne toteuttaa, mutta Suomi on tietysti menettänyt suuria omaisuuksia sen takia, että niin kuin monia meidän parhaista cleantech-yrityksistä on myyty kuitenkin todella, todella halvalla sinne sun tänne sen takia, että niin omistajat on ajatellut, että Euroopan nykyisissä olosuhteissa tänne ei pysty kehittämään uusia teollisuuden aloja. Esimerkiksi kaikkein kiinnostavin yksittäinen esimerkki on se, että suomalaiset ja ruotsalaiset on kehittänyt oikeastaan kaikki nämä uuden biotalouden keskeisimmät uudet innovaatiot, mutta niin kuin kummallakaan maalla ei ole ollut oikeastaan resursseja tehdä niistä semmoisia uusia maailmanlaajuisia menestystuotteita tai vaatekuitujen tuotanto aiheuttaa tällä hetkellä YK:n arvion mukaan ehkä 4 tai 5% kaikista ihmisen kasvihuonekaasupäästöistä. Ja niin kuin paras ratkaisu siihen on nämä suomalaisten ja ruotsalaisten kehittämät uudet puupohjaiset vaatekuidut, mutta tämän alan kaikista kirkkain helmi Suomessa, eli Spinnova, on esimerkiksi myyty Brasilian johtavalle metsäyhtiölle Suzanolle, mikä voi olla maailman kannalta hyvä, mutta kyllä se pikkasen silti kirpaisee tai surettaa. Yksi sellainen kirja liittyen näihin eläintuotannon kasvihuonekaasupäästöihin, mikä on mun mielestä erittäin suosittava, mikä tuli mieleen, on Philip Lymberyn 60 Harvests Left, jota ei ole vielä suomennettu. Siinä se pointsina on se, että niin kuin tehomaatalous on vapauttamassa hyvin
suuria määriä hiilidioksidia pelloilta, mutta saattaa myös olla niin kuin pikkasen uteralla pohjalla muutenkin pitkän ajan päälle. Se että mitä niin kuin Euroopan unionissa ja Suomessa pitäisi muuttua, jotta me pystyttäisiin kehittämään tänne uusia teollisuuden aloja, mukaan lukien semmoisia teollisuuden aloja, jotka pystyisi auttamaan maailmaa ilmastonmuutoksen torjumisessa ja samalla niin kuin johtaisi Suomen talouden uuteen elpymiseen, niin ehkä tärkein olemassa oleva kirja siitä on semmoinen kuin Stefanie Kelton alijäämämyytti. Se niin kuin sen pääpointti on se, että maailmassa oikeastaan ne maat, jotka ymmärtää nykyaikaisen rahan olemuksen ja ymmärtää sen, että nykyaikainen raha ei ole sidottu kultakantaan, vaan että se luodaan tyhjästä keskuspankin tietokoneella, niin sellaiset maat nousee taloudellisesti ja ne maat, jotka toimii ikään kuin raha olisi edelleen sidottu kultakantaan, niin niiden taloudet taantuu, koska ne kriisiytyy silloin, kun valtionvelka ylittää 60%. Tai siis Kiinan valtionvelka on 6 kertaa suurempi, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, koska se lainaa itseltään. Niinpä. Lainaa ei koskaan makseta takaisin, eikä sitten tarvitse maksaa korkoa. Ne oli aika erinomaisia ehdotuksia. Ja sitten ehkä viimeisenä ehdotuksena, jos me kierrettiin Pekka Haaviston kampanjaa useassa 10 huoltoasemassa ja erilaisissa jännissä, ja useimmin kuin ei, niin hän viittasi maailmanparantajan muistelmiin, niin uskoisin, että nekin on ihan lukemisen arvoisia. Toi oli ihan hauska tieto. Mutta. Ja pieni korjaus siihen mun kirjaehdotukseen tähän Haitin vallankumoukseen liittyen, se on filosofi Susan Buck-Morsin kirjoittama, mutta se analysoi Haitin vallankumousta tämmöisenä Hegelian moment, hegeläisenä niin kuin hetkenä. Niin. Ja tosi mielenkiintoinen, suosittelen kyllä. Susan Black. Buck-Mors. Mors. Mutta täytyy joo, näin kuvia tunnelmia. Kiitos Rista. Kiitos kutsusta. Kiitos ja kiitos Havu ja kiitos meidän uusi sponsori Värska siitä, että saatiin juoda sitä tässä jaksossa. Just näin. Kiitos tasapuolisesti kaikille. Enemmän kuitenkin sulle Rista. Yes. Kiitos.